No niin, ja oikein paljon tervetuloa Tikrun toiseen Tikrun tarinatuokioon, joka on siis meikäläisen uusi upea podcast-formaatti, joka ei ole millään tavalla keneltäkään muuta kössitty. Tänään on erittäin mielenkiintoinen aihe ja mielenkiintoinen vieras. Tänään puhutaan jalkapallon MM-kisoista ja mukana täällä on vähintäänkin Suomen paras jalkapalloasiantuntija, ex-youtubettaja Valmeri. No eipä iltaa vaan kaikille tosiaan munkin puolesta ja kiitoksia nyt Tikru, että kutsuit mut keskustelemaan tästä suurimmasta ja kauneimmasta urheilutapahtumasta tämän maan päällä. Niin, sä otit ainakin nämä mun ylisanat tästä suoraan vastaan, että paras. Tiedät jalkapallosta kaiken siis käytännössä. Joo, siis kaikki noin mitä näen. Pasi Rautiaiset ja kuten tiedät, meikäläisen suosikki Mika, Hirvi, Miguli, Kottilat, niin ne on ihan upiukkuja silloin, kun meikäläinen päästetään irti, että ei tässä mitään. Niin, että ne on ihan vaan sellaisia muuten vaan hauskoja. Jotain höpöttää sinne päin. Ei, kyllä. Nyt on joskus ehkä niinku peli pelannut ja silleen olevina jotain tietää, mutta kyllähän minä nyt kumminkin. Niin. Mä ajattelin, että me voitais alkuun vähän vaan ihan höpistä, että mikä on meidän suhde jalkapalloon, että miten on kauan seurannut ja näin päin pois, ihan niin kuin mitä mieleen tulee. Saat aloittaa. No meikäläisellä on sillä lailla aika mielenkiintoinen historia omasta mielestä, ainakin siinä mielessä, että kuinka paljon nykypäivän seuraa jalkapalloon, niin se oli aika lailla semmoista pätkittäistä kuitenkin alkuun, että ensimmäisen kerran varmaan niin kuin tähän kuningaslajiin ensimmäisen 98-kisoihin niin tuli silleen kunnolla paneuduttua ja seurattua oikein antaamuksella. Ja sitten oikeastaan siitä niin arvokisat oli tosi pitkään ne, mitä katso kunnolla. Ja tietenkin nyt Mestarien liiga oli sitten ehkä lähinnä perheen kanssa, niin kun sitten tuli jotenkin niitä katseltua. Mutta oikeastaan vasta tähän seuraajoukkofutikseen niin kunnolla, olisiko nyt sitten 06-07 kaudella, niin meillä alkoi himassa näkymään Valioliiga, tai nämä taivaskanavat, olihan siellä muitakin liikoja, mutta kumminkin, niin Valioliiga sitten oli se meikäläisen ehkä ykkönen sieltä, ja sieltä sitten siinä vaiheessa vielä pienen ja piskuisen Man Cityn kelkkaan hypättiin. Ja oltiin siellä keskikastin taistoissa aika lailla, mutta kuten kaikki tietää, niin sen jälkeen on aika paljon muuttunut jutut. Niin oliko sulla mitään, kun sä puhuit, että perheen kanssa katsoitte niin kuin Mestareiden liikaa, niin oliko sulla joku faija tai joku muu sitten kova muuten niin kuin jalkapallon katselija, mutta vai oliko se vaan ihan niin kuin sellaista satunnaista? Olisi meillä enemmän sellaista satunnaista, että meillä sitten ehkä perheessä, en tiedä, voi olla, että puhutaan myöhemmin vähän lisää, mutta niin kuin maajoukkueesta, niin isäpappa on kova Die Mannschaftin, eli Saksan maajoukkueen fani, niin sitä kautta sitten ehkä siellä oli vähän jotain enemmän Bayernin pelejä seurattiin meillä, mutta en mä itse koskaan sillä ehkä Bayernin mitenkään identifioitunut kuitenkaan. Niin, että se tuli just kun vaiheessa enemmän sitä maajoukkuepuolta, sitten varmaan niin kuin katselin, niin sitten ne MM-kisatkin oli sitten se isompi juttu. Niin, just näin, joo, että ei faija silleen nykypäivänäkään seuraajoukkuepudista seuraa tosi paljon vähemmän kuin mitä minä, että se on vähän jäänyt sille. Mites susta, mitä mä nyt tässä sen verran mitä tuntenut ja seurannut, niin kyllä se on aika suuresti sitä Manchesterin sinistä puolta fanitot, että miten sä jotenkin itse ajattelet, että miten se, tuliko se niinku saman tien, että no niin, nyt tätä kannatetaan 100 lasissa, vai oliko se alkuun vähän sellaista kattelua, ja sitten se niinku siitä on vähän niinku noussut, että se suhde siihen seuraa niin sanotusti. No, tämä on itse asiassa vähän tällainen, mä en edes ollut mikään hirveä teini lähestymistä, tai teini ikäinen siinä vaiheessa, mutta tämä on vähän sellainen ehkä tietyllä tavalla jälkikäteen ajatellen teinimäinen lähestymistapa tähän asiaan, koska mä tunsin siinä vaiheessa hirveästi Manchester Unitedin kannattajia oli ammattikoulussa ja niillä oli jotenkin vähän semmoinen, kun ne jutteli jalkapallosta, niin
se oli vähän sellainen jotenkin semmoinen asenne, että mulla tuli silleen, että tohon porukkaan mä ainakaan kuulu, että nyt täällä löytyy joku, niin kuin, joku vastavoima tälle touhulle. Ja sit, no, Liverpool olisi ollut toinen tietysti, mutta ajattelin siinä vaiheessa, kato, että mä menen tästä tämän pienen ja piskuisen sitin kelkkaan sitten, että sitten se pieni ja piskunen on ruvennut siitä rapisemaan kyllä tässä kausien kuluessa. Niin, kauassa kerkesit olla niin sanotusti kelkassa ennen kuin sieltä tuli sheikit isoinen rahasäkkeinen. Ei, en mä ehtinyt kuin se yhden kauden. Se oli ainut kausi, se ensimmäinen kausi, missä oltiin silleen, että nyt ollaan tässä pienen ja piskusen puolella. Ja sitten tulikin jo uudet omistajat. Ja itse asiassa sen verran siitä täytyy sanoa, että mä hänen silloin niin kuin jotenkin, en mä tiedä miten mä en sitä ymmärtänyt, mutta kun siitä täällä Suomessakin tyypit, kenelle juttelin, niin oli silleen, että nyt kyllä tulee muuttumaan. Niin sitten mä olin vaan jotenkin silleen, että eihän se nyt. Se nyt vaan omistusta on vaihtu, että ei se nyt niin paljon vaikuta. Mä en jotenkin ymmärtänyt sitä rahamäärää, mikä sieltä niinku oikeasti, sitä satsausta, mikä sieltä tulee sit siinä vaiheessa. Niin, että se ei ollut vaan niinku sellainen muutama hassu 10 miljoonaa, vaan sieltä tulee vähän niinku isommat rahasakin. No vähän joo, mitäs säkin oot sitä memeä tai ihan faktatietoa postannut pari kertaa tuonne Rimasetään kannulla, missä on tämä Man Cityn puolustusbudjetti, mikä voittaa monet valtioiden puolustusmenot, siis ihan niin kuin armeijan puolustusvoimain menot melkein pärjää siellä, että aika moista rahamäärää. Mm. Joo, mä omalta kannalta tietysti joskus pienenä nappulana tuli tosiaan futis tähän niin kuin, no, harrastettua. Se nyt sitten jäi siinä aika aikaisessa vaiheessa loppujen lopuksi, kun olisi pitänyt mennä ihan kunnolla seuratoimintaan mukaan, mutta itsellä kans just oikeastaan siinä 98 kisat, joo, ja sit oikeastaan Manu tuli itellä, tosiaan Manun kannattaja olen, niin se tuli just kans Mestareiden liiga kanssa, se suuri klassikkofinaali, 99, huikee nousu, niin kyllä se oli sellainen, joka itellä jäi kyllä mieleen, ja siitä asti on jollain tasolla oltu aina niin kuin Red Devilsien matkassa, mutta kyllä se mun kannattaminen on ollut tosi, siis mä oon siinä mielessä vähän jotenkin jännä, että mä periaatteessa tykkään katsoa kyllä joukkueurheilua, mutta mun on jotenkin tosi hankala kannattaa niinku joukkuetta sellaisena kokonaisena, että mun kannattaminen tapahtuu aina vähän niinku enemmän tai vähemmän yksilöiden kautta. Ja tietysti sitten kun sattui mukavasti, että tämä nuori lupaus Wayne Rooney sitten Manuun tuli ja siellä rupesi pelailemaan ja hän oli tosi se, minkä takia mä hänestä on niin kovasti aina tykännyt, että se on vähän sellainen monella tavalla vähän samantyylinen pelaaja kuin minä, vaikka mä pelasin aikanaan sellainen junnuna kyllä puolustajana, mutta sellainen niin kuin ruumiin rakenne ja sellainen niin kuin taistelutahto ja loppuun asti vetäminen, niin se oli jotenkin sellainen, mihin mä itse tietyllä tavalla vähän samasta, että se mä katsoin, että vähän, toi on vähän sellainen, että minkälainen mä olisin voinut olla, koska mähän halusin pelata tietysti kärjy, tai siis jossain vähän hyökkäämisroolissa, mutta kun Fai oli meidän sen joukkueen valmentaja, niin silloin sen verran pelisilmä, että mä olin kumminkin pallovarmi ja vähän pelisilmääkin löytyi, niin se piti olla puolustajana, että sinne ei laittaa ketään sitten ihan sähläreitä sitten riehumaan, niin oikeastaan sitten sen Ruunin kautta sitä Manua on sitten tässä kannatettu, ja nyt hän tosiaan kyllä siirtynyt eteenpäin, ja vähän nyt täytyy sanoa, että tässä viime kaudella kyllä vähän ehkä seuraaminen sitten kans jäi, että, mut. No, me itse asiassa vähän jo niinku sivuttiin mitä mä ajattelin, että voitaisiin puhua ennen kuin mennään näihin tuleviin kisoihin, joka on tässä vähän niin kuin se pääaiheena kumminkin, niin noista vanhoista MM-kisoista, niin meillä nyt taisi molemmilla sitten olla ne 98 vuoden kisat, ne ekat. Onko niistä jotain jäänyt erityisesti mieleen? No, onhan siellä moniakin hienoja hetkiä, mutta itse tuli jotenkin silloin päättyä Argentiinan kelkkaan. Siellä oli
Ariel Ortegat ja puolustuksessa oli Ayala ja tietysti kärjessä siellä mitä se Batistuttaa ja kaikkea tämmöistä, että niihin tuli jotenkin sit siinä identifioiduttua ja sitten myöskin ehkä itselle eniten niistä kisoista jäänyt mieleen tämä Beckhamin punainen kortti siinä, oliko se nyt sitten puolivälierä vai? Niin, eikö se ollut just Englanti Argentiin? Kyllä, kyllä, justiin tämä, kun Beckhamin pikkasen tulistuu siinä Diego Simeone, tai vähän tulee Diego vissiin kovaa siinä tilanteeseen, ja sitten Beckhamin vähän tilanteen jälkeen siellä kamppaa, Diego tuomari näkee sen, ja Beckhamin näkee. Oliko se suorapunainen? Oliko sillä keltainen? Joo, siis aivan voi muuten olla oikein. Eikö siis mä en jotenkin muista, kun mä oon vaan jälkikäteen sitä tietysti katsellut, niin kyllä se niinku suoraksi punaiseksi se mun mielestä on ehkä vähän näin jälkikäteen katsottuna ainakin aika raaka tuomio, koska sehän nyt on vaan sellainen pikkuinen näpäytys sinne takajalkaa vaan siinä, etteihän se niinku, no, niin. Vahingoittamisyritys periaatteessa joo, mutta onko nyt kumminkaan, että... Niin, en tiedä, voi olla mun muistin mukaan ehkä Simeonekin taisi siitä kyllä ottaa kyllä kaiken irti, että sieltä lähti vähän kyllä tuskailut käyntiin, mutta niin mä nyt en itse asiassa hyvä sanoa, että hetki on jäänyt mieleen, mutta ei sitten näköjään olekaan ihan sillä tavalla jäänyt mieleen, mutta niin, en mä tiedä, kyllä ehkä munkin mielestä se suorapunainen oli ehkä, mikäli se näin oli, niin aika kova tuomio kyllä siitä. Eikö Argentiina sen prankkareja voittaa se matsi? Kyllä joo. Sitten oliko se Dave Patti vai kuka se missä? Joo, taisi olla joo. Se on just noin 98-kisat, mulla on jotenkin, no aikanaan tietysti joo seuraa. Itse asiassa mä muistan, mulla on sellainen muistikuva, että mä niin kun katoin kaikki muut ottelut paitsi, oliko joku USA-Iran, joka tuli niin myöhään, että Faija ei antanut mun kattaa. Mulla ei jotenkin tällainen pieni yksityiskohta jäänyt mieleen. Mutta sitten sen jälkeen tuli joku Yleltä joku sellainen kisakooste. Ja se oli niin kuin VHS:lle nahoitettu. Ja siis mä oon valehtelematta kattonut sen VHS-pätkän niin kuin, no sanotaanko, että 100 kertaakaan nyt ei ole ehkä niin kuin mene hirveästi ohi, että siis sitä on kyllä niin kuin hinkutettu moneen kertaan, missä tosiaan käydään kisat läpi ja kaikki parhaat maalit ja näin päin pois. Et mulla on jotenkin sitä kautta jäänyt vielä vahvempi muistikuva niistä kisoista, mitä jos mä olisin vaan kattonut ne kisat. Ja niin, se on vaan. Niin, että sulla on varmaan jopa vielä paremmin sitten tavallaan, kun meillä ei kuitenkaan mitään tuollaan koostetta nauhoiteltu tai mitään tommosia, niin sulla on varmaan jopa vielä paremmin sieltä hetket mielessä. Että... On joo, ja itse asiassa ne löytyy ainakin osittain myös YouTubesta, ja mä oon niitä kanssa sitten vähän jälkikäteen katsellut, koska musta tuntuu, että sitä VHS ei ole varmaan tallella, tai en tiedä, pitäisi varmaan ehkä koittaa kaivaa, jos seuraavan kerran tässä porukoille meen, mutta itselle ehkä, no mä tosiaan olin sitten taas Brasilian veneessä niissä kisoissa ja Brasilia nyt pääsi pitemmälle ainakin kuin Argentiina, mutta sitten tietysti lopussa kävi vähän ikävästi, mutta kyllä mulla varmaan se finaali tietyllä tavalla on mielessä, koska mulla oli vähän tällaista samanlaista kuin silloin sulla oli sen Cityn kanssa, että mulla Fai oli taas kova. Tämä on kova ja kova, mutta Ranska ja erityisesti Zidaneen kanssa sillä nimenomaan pelaajan kautta se fanitus ehkä tuli, niin tietysti en tiedä, miten paljon sitten se, no hei, nyt ehkä Brasilia nyt varsinainen sellainen niin kuin vastavoima nyt, tai rivalruja nyt Ranskan kanssa on, mutta just se finaali oli sitten vähän sellainen paha, että kun se Fajan tiimi nyt se voitti, ja kun ei se oikeastaan ollut sitten edes kovin, kovin tiukka, että tais, onko se nyt 3-0 vai paljon se päättyi se finaali, niin se oli aika paha paikka siinä kohtaa, että ei ne brassit nyt sitten niin hyvin pärjännytkään, että mut kyllähän siinä just joku Bergkampin maali, joka no mä nyt, kaveri oli kova Bergkamp-fani, niin et mulle se vähän sellainen, että minkälainen mies se Bergkamp nyt olikaan, mut siis kyllä se täytyy sanoa, että se Bergkampin maali on mulle henkot kyllä niin kuin hienoin maali, mikä MM-kisassa on kyllä tehty, mitä mä oon ite nähnyt. Onhan se hieno maali kyllä, siis tarkoitan sitä just Argentiinaa vastaan. Joo, oliko se nyt, oliko se väli, oliko se väli erä?
Oliko se välierä vai puoli Ei, joo, se täytyy olla puolivälierä, koska eihän Argentiina ollut, se ei ollut pronssipelissä. Joo, se oli välierä? varmaan, Joo, joo. puoli välierä. Joo, joo. Joo, Mut no sit... mullehan se maali oli sitten vähän kans kovempi paikka, koska siinä oli sitten taas Oranje meni siinä Albicelesten ohi sitten eteenpäin, mutta tokihan siinä pelissä nyt tapahtui paljonkin sellaista Argentiinan kannalta vähän hölmöä. Siinä muun muassa Ariel Ortega headputtaa Amadeus Arias. Niin olikin, joo, siinä oli tää headputtiskenne. Siinä kans kyllä, vaikka Van der Sar hieno mies onkin, niin en mä tiedä, kyllä sekin taisi siitä ottaa kyllä kaiken irti, että ei se ehkä niin voimallinen se headputtaus ollut, mutta tota, joka tapauksessa, mutta joo, se on kyllä, muistan kyllä kans sen kyllä. Mitäs muut kisat sitten? Siinä on aika monta kisaa myös ollut sen 98 ja nyt näiden tulevien välissäkin, että onko sieltä jotain mitä jäänyt mieleen? No tota, me varmaan kuitenkin nyt kun puhutaan MM-kisoista, niin varmaan skipataan nämä Euroopan mestaruuskisat. Joo, jos nyt sattuu tulee jotain ihan eeppistä niihin liittyen, niin saa sanoa, mutta tota, enemmän ehkä MM-kisoihin liittyen. Okei, no mulla on tässä, en mä en tiedä, onko tämä nyt mun omalta kannalta kovin huikea story, mutta saappahan internetti sitten ainakin nauriskella, no niin. Kun Valtsu pistää itsensä nyt likoon tässä viihteen nimissä oikein kunnolla. Nimittäin, koska vaikka tietyllä tavalla toi 98-kisat oli mulle ehkä sillä tavalla just rakkain, kun se oli se ensimmäinen skapa, mitä tuli seurattua, niin tietyllä tavalla sitten taas ne 2002-kisat oli ne isoin juttu, koska mä olin siinä vaiheessa tosiaan jo sen Argentiinan vähän niin kuin löytänyt itselleni siinä, ja mä niin kuin muistan, että mä hypettelin niitä 2002-kisoja niin kuin tyyliin jo, no okei, nyt ehkä ihan maaliskuusta, mutta kumminkin tyyliin jossain huhti-toukokuussa alkoi niin kuin jo semmoinen oikein kunnon niin kuin hypettely, että kohta ne alkaa, ja sittenhän tota... se Argentiinan alkulohko ei mennyt ihan silleen niin kuin Strömsössä, että avauspelissä toki olisiko ollut Batistuttan maalilla Nigeria kaatui sitten 1-0, mutta sittenhän Englanti sai kostoa sieltä edellisistä kisoista seuraavassa alkulohkopelissä, ja sitten tuli sitten tappio, ja sitten viimeisessä pelissä Argentiinan olisi ollut pakko voittaa suomalaisille niinkin rakas maa kuin Ruotsi. Ja sitten Ruotsi menee siinä, olikohan se Anders Svenssoni, taisi se olla Svenssoni kyllä, niin tota, Svenssonin aivan upealla, olisiko ollut, on se vapari varmaan kuitenkin ollut, ei se kaukoveto ollut, mutta kumminkin, niin aivan upea tykki sinne. Ja sitten 1-0 johtoon ja Crespo tyyliin jossain 80 minuutin kohdalla vielä tasotti sitten, ja siihen tuli pieni loppukiri, mutta eihän siitä sitten mitään tullut enää siitä kiristä, ja mitähän mä nyt olisin siinä vaiheessa ollut, en mä kuitenkaan mikään hirveän nuori enää ollut, joku, tämä on ollut 12, kun mä oon ollut, no kumminkin, mutta päätin sitten siinä murheen murtamana, mä soitin mutsille töihin. Okay. Mä soitin sille töihin, ja se ei itse vastannut siihen työpaikan puhelimeen silloin. Mä en tiedä, miksi mä soitin suoraan siihen työpaikan puhelimeen. Niin mä olin vissiin kuulostanut todella järkyttyneenä siinä puhelimessa, koska sitten se oli juossut se työntekijä sinne niin kuin pitkin päiväkotia. Mutsi on siis lastentarhan opettaja, niin se on juossut siellä. Sari, että nyt sun pojalla on kyllä joku hätä, että se kuulostaa tosi huonolta sieltä puhelimessa. Sitten mä tyyliin uikutan sinne puhelimeen, että Argentiina tippui. Muistatko, mikä oli äitin reaktio tähän hätään? Ja se taisi vähän olla silleen, että tommosessa asioissa ei tarvitsisi ehkä ihan tohon sävyyteen soittaa. Hän luuli, että jotain vakavampaakin oli sattunut. Se oltiin jo ihan hädissä, että mitä on tapahtunut, ja sitten se onkin vaan pojan suosikijoukko vähän kompuroi kisoissa. Hätätilanne on päällä. On.
Joo, itse asiassa tämä periaate, no tämä ei varsinaisesti liity sinällään ehkä kisoihin, mutta se on kuitenkin 98 vuoden kisojen jälkeen, koska siis Ronaldohan oli mun suosikki silloin, ja sitten me mentiin, koska mihin nyt suomalainen keskiluokkainen perhe menee lomalle Kanarian saarille, niin mentiin sinne, ja sitten siellä oli tietysti tällaisia kaikenlaisia kaupustelijoita, ja siskojen kanssa me taidettiin siellä pyöriskellä, ja no ne nyt oli kumminkin, kyllä ne englantia osas joo, ja myyjätkin vähän osas, mutta se oli vähän sellaista kommunikointia oli mitä oli, ja sitten mä en muista miten se meni se tarkalleen se skene, mutta siis lopputulos oli se, että mulle ostettiin Rivaldon pelipaita. Ja mä olin vähän silleen, että no niin, kyllä se Rivaldokin tietysti ihan kiva oli, mutta kyllä mä olisin ehkä se Ronaldon pelipaidan kumminkin halunnut. Mutta hauska homma siinä loppujen kävi silleen, että kun mulla nyt se perhanan pelipaita nyt sitten oli, niin ruvetaan tätä Rivaldoa sitten kannattaa niin kuin täysillä. Että kyllä siitä sitten loppujen lopuksi tuli ehkä mulle se kumminkin ton Brasilian 98 ja 2002 joukkueen kumminkin ehkä tietyllä tavalla se ykkönen, vaikka se Ronaldo tietysti kyllä oli siellä aina, mutta se on jotenkin hauska, miten tollaan, niin varsinkin lapsena tollaan ihan vaan, että no, sattui tulemaan väärän pelaajan pelipaita, no, kannustetaan nyt sitten tätä kumminkin enemmän, kuin sattuu olemaan. Niin, tällainen pieni story, ei varsinaisesti kisoihin liittyen, mutta kumminkin. Niin, sano vaan. Niin ei, kun lähinnä vaan tuosta, että tavallaan hyvä, että, tai hyvä, että kuitenkin sait niinku tällaisen positiivisen spinnin siihen, että joku toinen olisi voinut heittää itkupotkuraivarit tässä. Olisi polttanut jossain kokossa koko paita, että ei tämä ollut se oikea. Mutta mun täytyy kyllä itse sanoa, että kyllä niin kun 2000, siis 98, 2002, on ehkä itselle ne kisat, mitä mä oon silleen ehkä eniten seurannut. Et melkein voisi sanoa, että kahdet viime kisat on tosi hämärän peitossa, ja musta tuntuu, että mä en niitä kyllä ole lähellekään niin intensiivisesti seurannut. Mä en itse asiassa tiedä, mistä se johtuu, koska mä oon kumminkin niin kun jalkapalloa seurannut just Manchester Unitedin kautta niin kun paljon aktiivisemmin oikeastaan niin kun just sanotaan, että 2010-2014. Et sit ne ei oo taas jotenkin, en mä tiedä onko tää niin kun meidänkin kanavalla on eräät puhunut siitä jalkapalloähkystä, että sitten ei jaksa niin kun MM-kisoihin enää jotenkin samalla lailla latautua. Mut mä en sit tiedä onko se vaan sit just sitä, että silloin nuorempana ei, kun ei ollut sitä seurajalkapalloa, niin sit ne MM-kisat jotenkin nousi vielä niin kun isommaksi. Et se on se niin kun, se on se juttu, että silloin sitä jalkapalloa vaan niin kun käytännössä katsotaan. Niin, voi se olla. Mä en tiedä, mulla tuli yksi pointti mieleen sulla noihin edellisiin kisoihin, 2000-luvun kisoihin, Etelä-Afrikan kisoihin, en osaa sitten sulle sanoa, mutta sähän olit silloin Brassien kisojen aikaa, eikö se ollut sillä tavalla töissä, että kun kuitenkin ne aika niin myöhkeet joo. Meni vähän. Joo, taisi muuten olla kyllä, että mä en, niin joo, sen takia mä en itse asiassa pystynytkään katsomaan kuin jonkun 1-2 peliä, että joo, se itse asiassa saattoi kyllä olla, että et se sitten vähän niinku rajoitti. Joo. Hyvä. Sä näköjään muistat mun elämästä paremmin kuin minä. Tämähän meni hyvin tälleen. Mä tiedän tiikeristä kaiken. Niin. Mutta ei niin, itsellä ehkä sille sama efektiä on huomattavissa, mutta kyllä mulla on sellaisia mielenkiintoisia yksittäisiä muistoja kyllä. Noista kaksista edellisistäkin kisoista kyllä on, mutta ei missään nimessä just se, että ei, ehkä aikaisemmin ei jäänyt sillä tavalla niin kuin pelejä väliin, ja no, kyllä noissa kaksissa edellisissä kisoissa sekä Etelä-Afrikassa että Brasiliassa niin on jäänyt kyllä mullakin sit pelejä väliin, että en tiedä mikä sen tekee sitten. Että. Niin on se varmaan sitä vaikutus kanssa, että jos intensiivisemmin kattoo, niin sitten myös ehkä jää paremmin mieleen, että kuulostaa ainakin omaan korvaan ihan loogiselta, että siinä mielessä no, tietysti nostalgia on aina nostalgia, mutta jos on sitten enemmän seurannutkin, niin ehkä se on sitten paremmin jäänyt mieleen. Niin, aivan. Onks vielä jotain noihin vanhoihin liittyen? Niin, ehkä mulla
pari stooria mä olin miettinyt, sä oot kyllä vissiin nämä molemmat kanssa kuullut, mutta kerrotaan nyt. Joo, ei mitään. Mä oon varmaan unohtanut, kun näköjään muisti on vähän mitä. Kerro vaan. Katsojille, niin tuolta Etelä-Afrikan kisoista on sellainen muisto, että olisikohan se ollut sitten puolivälierät vai olikohan se ensimmäinen knockout stage. Sitä mä en nyt kyllä valitettavasti muista, mutta oli tää lähes legendaarinen Gaana-Uruguay Ah, joo. ottelu, Joo. jossa katsoimme sitä taas sitten mökillä perheen kesken siinä, ja sittenhän siinä kävi tämä, että Suaresi siellä pelastaa. Sitä mä en muista enää, kenen laukaus tai pusku se oli, mutta kumminkin kädellä sen sieltä pelastaa ja saa sitten punaisen kortin. No siinä vaiheessa on meidän mutsi, joka ei todellakaan seuraa jalkapalloa oikeastaan ollenkaan. Se pomppaa siitä sohvalta ja rupeaa siinä paasaamaan, että kuinka nyt pitäisi tästä suoraan antaa niin kuin maali sinne taululle, että sehän olisi selkeästi mennyt maaliin. Ja siinä selittämään, että no, että se ei jalkapallossa toimi silleen, että tässä nyt tulee pilkku ja sittenhän tämä Asamoah ei sitä pilkkua saanut maaliin. Muistatko sä, että torjuko itse asiassa Muslera sen vai vetikö se sen suoraan yli siinä? Itse asiassa tässä hauska juttu just se, että se tuli vastaan se pätkä YouTubessa ja mä katoin sen, että siis se veti ylärimaa. Okei, se veti ylärimaan. Joo. Ja siis eikö se mennyt silleen, että se meni vielä rankkareille se peli? Ja mun mielestä Gianni tuli vielä vetämään. Se mun mielestä onnistui siitä rankkarikisassa siinä, mutta mä en muista, oliko se siinä videossa vai muistaaks mä jotenkin muuten, että siis se ei olisi vissiin niinku missään nimessä halunnut mennä vetämään sitä, mutta käytännössä joukkoja niinku pakotti, että meet nyt vetämään sen sinne, että aika... No, hattua. Tietysti ehkä nyt pakottaa olisi voinut, että se kumminkin jollain omalla tahdolla sinne meni ja sitten pisti vielä sisään, että aika kova juttu sinänsä, vaikka tietysti lopputulos nyt oli paska kumminkin niiden kannalta, mutta joo, kyllä se on kans varmasti noista edellisistä kisoista tai kahdesta edellisistä kisoista niin parhaiten mieleen jääneitä, että kyllä mä voin sanoa suoraan, että Luissia on kyllä itselle jäänyt sen jälkeen kyllä aika. No onhan nyt kaikkea muutakin tietysti kommelluksia tehtynyt, mutta kyllä se on ehkä itsellä se isoin edelleenkin kumminkin. Sinällään, okei, huippu-urheilua tehdään kaikki, mitä voidaan tekee voittamisen eteen. Ei siinä mitään, mutta mulla itselle jotenkin on jäänyt tosi pahasti hampaankoloa se, miten Suaresi puhuu siitä jälkeenpäin. Tähänhän niin kuin käytössä vertasi sitä Maradonan kultaiseen kosketukseen kädellään, että vähän selleen niin kuin kirskaillen siitä puhun jälkikäteen, mikä mun mielestä ei ehkä tollaisessa tilanteessa ole kovin hyvä veto, että siitä on itsellä jäänyt kyllä aika isot antipatiat häntä kohtaan kyllä. Joo, onhan tämä, onko hänen lempinimensä nyt nykypäivänä sitten, mitä se on, onko se Luisito vai El Pistolero, en mä enää muista, mutta kumminkin niin onhan hän aika kiistanalainen persoona omalla tavallaan. Vaikka nyt ne hölmöilyt on kyllä jäänytkin taka-alalle, en tiedä sitten vaikuttaako kenties se pykälä, tai ainakin hänellä oli pykälä Barcelona-sopimuksessa, niin. Että vielä jos perseilet, niin sitten tulee sanktioita. Että en tiedä, onko asialla ollut vaikutusta. Joo, ei se nyt vähän aikaa tainnut kyllä mitään syömistapauksia sun muita tai ne oikein tulla, että siinä mielessä on pysynyt kyllä ruoidussa. Mutta niinhän se menee, että jos on tietty mielikuva jostain tyypistä, niin sitä on aika vaikea kyllä sitten ajankaan kanssa muuttaa. Että. Kyllä, kyllä. Mutta tosiaan siinä mielessä me jäänyt vaan juuri toi momentti kanssa mieleen, koska tosiaan meidän äiti vielä vähemmän saattaa just silloin tällöin katsella jotain MM-kisapelejä, tai sitten ilmeisesti nykyään myöskin Arsenalin pelejä, koska hänen miesystävänsä sitten myöskin Arsenalia siellä kannattelee, niin välillä saattaa vissiin tulla tämmöistä altistumista sitten, mutta kumminkin niin se oli vahva tunnereaktio, mikä sieltä tuli, että tuosta pitäisi antaa suoraan maali nyt, että niin, kyllähän se, niin, se on tietysti, kun ei, jos se lajia seuraa, niin jotkut mitkä on lajia seuraaville itsestäänselvyyksiä, niin ei välttämättä sitten tietyllä
järjellä ajateltuna niin sitten ei välttämättä kuulostakaan. Ja tietysti kyllähän tavallaan, jos miettii niin kuin niitä tollaisia tilanteita, jossa se nyt on maali, jos et sä estä sitä niin kuin sääntöjen tai niin kuin väärillä keinoilla, niin tietyllä tavalla se olisi myös loogista, että siitä voisi antaa suoraan maaliin, mutta niin, aivan. Kyllä mä ymmärrän tietyllä tavalla se, jos se ei ole niin kuin lajiin perehtynyt, että voi näyttää vähän uskomattomalta, että miten sitä tälleen voi mennä, varsinkaan sitten, kun siitä ei vielä maalia tullut. Niinpä. Siinähän voi muistaa, just kun se oli se, kun mä sen pätkän katsoin, että se oli myös hyvä, se Luissi menee ja melkein niin kuin itkien sinne pukukoppi, ja sitten se kääntyy katsoa sitä vetoa, ja kun se ei mene, niin hirveet tuuletukset, ja niin kuin siellä ollaan niin naama hangon keksillä, että jes! Tämähän menikin hyvin, että... Tämä oli suunniteltu juttu. Niin, suunniteltu juttu. Oliko sulla vielä joku vai? Niin, tämmönen ihan nopeasti päästään eteenpäin kohta, mutta viime skapoista tosiaan, kun ehkä sitten ensimmäisen kerran rakas pikkusiskoni löysi ehkä eniten tämän arvokisan jalkapallon verrattuna vielä aikaisempiin vuosiin, niin hän oli sitten kovasti Brasilian ja nimenomaan Neymarin kelkassa, ja niistä kisoista on sitten muutamiakin hetkiä ehkä taltioitunut mieleen, nimittäin se peli Kolumbiaa vastaan. Nyt mulla on taas nämä pudotuspelien vaiheet vähän aukas. Oliko se heti lohkovaiheen jälkeen eka pudotuspelikierros Kolumbiaa vastaan, olisiko ollut? Mun täytyy sanoa, että ei muista kyllä edellistä kisosta hirveästi. Ei se kyllä voinut olla vielä puoliväliin retkeä, mutta kyllä sen on pakko olla se eka kierros. Ja siinä sitten, kun tämä Zuniga hyppää siinä Neymarin selkään, niin sieltä tuli kuule semmoset tulikiven katkuset palautteet meidän Nekulta, että mitä tuolle Zunigalle pitäisi nyt tehdä tämmöisen jälkeen, niin sieltä tuli aika tiukat tekstit, mutta vielä... Minkälainen skenaario se oli? Oliko se siis loppuksi Neymarin kisat siihen vai miten se meni? Mun mielestä ne loppu kyllä. Jos mä nyt muistan oikein, niin siis aika lailla niin kuin rajusti jotenkin hyppäs ehkä selkään. Olisiko ollut näin, ja olisiko Neymar sitten jotenkin tosi pahasti, niin kuin, että se putoaminen tai kaatuminen oli sitten aika paha. Voi kyllä olla, että mä puhun nyt läpi ja päähän, niin mulla on vaan jäänyt se rakkaan pikkusiskoni raivo siitä tilanteesta mieleen, kun miten Zuniga nyt voi tällä tavalla toimia. Mutta kenties tämän tarinan meat tulee vasta sitten, kun päästään tähän erittäin pahamaineeseen Saksa, Brasilia, 7-1. Joo, 7-1. Niin tähän otteluun, niin edelleen muistutan katsojia siitä, että isäni on erittäin kova Saksa-fani, niin sitten hän ehkä pikkasen sen ottelun kuluessa siinä, niin sanotaanko näin, että pikkasen ehkä tökki karhua siinä siihen pisteeseen asti, että lopulta musta näytti siltä, että kohta tää mökki syttyy tulee sen jälkeen, kun kaikki on mennyt nukkumaan. Systerillä oli semmoinen ilme naamalla, että nyt mutsikin kävi sanomassa pajalle, että lopeta nyt, herranjestas. Lopeta ajoissa. Se oli kyllä semmoinen, että en tiedä aikooko, en ole hirveästi Nekun kanssa jutellut kisoista, että en tiedä, että onko aikooko hän nyt palata brassien kelkkaan sitten tässä rupeamassa. Joo, onhan toi 7-1, kyllähän se on sellaisia, no itse nyt en Brasiliaa enää sinällään ole kannattanut kyllä hirveästi, mutta Saksaa itsellä se suuri inhokki kyllä ehdottomasti ollut jo aika pitkään, ja kyllä tietysti tietyllä tavalla brasseja aina sympatiseeraa, niin oli se kyllä aika härskiä katsottavaa, koska siis emme tiedä, on se varmaan aika, eipä tollaista noin isoa voittoa, pyrkäiden voittoa, tai aina kyllä tuossa vaiheessa turnasta olla varmaan ikinä, että kyllä se aika niin kuin se, siinä tavalla uniikki matsi kyllä oli kaikessa kauheudessaan tai kauneudessaan, jos oli Saksan kannattajat. Niin, ja sitten kun ottaa vielä huomioon, että tämä tapahtui vielä niin kotiyleisön silmien alla, niin aivan. Se oli aika brutaalia.
Toki täytyy muistaa, että siitä ottelusta tosiaan puuttu sitten Thiago Silva ja Neymar, että mutta kuinka paljon se sitten loppupeleissä siihen teki, niin se, sitä me ei saa koskaan tietää. Että Niin, eikä se sitä tuosta tietysti muuta mihinkään, että se on varmasti hirveästi lämmittänyt siellä Brasilian kotiyleisöä, että no ei meillä ollut parhaat, niin ei tää niin harmita. Niin, aivan, aivan. Mut joo, pitäisikö me sitten pienen sivumutkan kautta mennä tuonne kisoihin, eli karsinnoista nopeasti. Siellä on aika paljon tai aika moni perinteinen, jopa ihan niinku kisamenestyjä tippu tällä kertaa jo karsinnoissa. Joo, varsinkin ehkä kyllä mä väittäisin, että Euroopan puolella on kuitenkin ne isommat shokit tarjolla tällä kertaa. Et Niin, siellä ketä se nyt tippu? Hollanti, Italia. Hollanti, Italia nyt tosiaan ainakin, ja hetkinen, mitäs, oliko muita vielä tällaisia superisoja? Sitten tietysti Etelä-Amerikan puolelta itselle tuli valtavana yllätyksenä kyllä se, että Chile ei selviytynyt kisoihin. Ei, mun mielestä se oli vielä silleen, että Chile oli aika lähellä siinä loppupuolella. Joo, kyllä mä oon sellainen muistikuva kanssa, vaikka en mitenkään super kyllä niin kuin seurannut, mutta se taisi olla kyllä ihan niin kuin siinä hilkulla. Monta sieltä itse asiassa sieltä Etelä-Amerikasta, eikö se ollut tietty pääse suoraan ja sitten joku karsii vielä sitten jatkokarsinassa? Miten se menee se systeemi, muistatko? Nyt tekisi mieli sanoa, että sieltä menisi viisi maata, kun sieltä sitten menee, mutta hetkinen. Meneekö se neljä suoraan ja sitten se viides karsii sen, onko se sen, nyt sen Keski-Amerikka vai miten se menee? Eikö se on sen, mitä tää nyt on? No, siellä on kaikki uudet siellä nyt sun muut. Siis tätä Oseanian lukua. Joo, mun mielestä joo, silleen se taitaa mennä. Niin, tota joo, kyllähän sieltä väkisinkin näitä suht kovia sieltäkin aina tuppaa muutama jäämään, että toinen, mistä ehkä haluan sanoa, vaikka me ei nyt itse asiassa, mun piti siitä sanoa tuosta 98-kisan kohdalla, mutta tota, sieltä Paraguay jäi ulos ja vähintäänkin Jose Luis Silaverti niin sanotulle muistolle, vaikka mun tietääkseni ei olekaan kuollut, niin tota, olisi ollut kyllä ihan hienoa jälleen ne Paraguay-kisoissa, mutta tällä kertaa sitten heitäkään ei siellä nähdä. Mites noi Italia ja Hollanti, miten ne niinku, no oliks ne vaikeat lohkot? Eiks Hollannilla ollut ihan jopa ihan ok vaikea tai sellainen? Ketä siellä, muistaaksä ketä niitä lohkoissa? Nyt tuleeks tässä nyt se, että onko valmistauduttu huonosti podcastiin, mutta mä käskin, että nyt otat kaikki tilastot sun muuta. Niin, mun piti olla se asiantuntija, kerran mä leijuin tässä videon alussa, mutta tota, en mä kyllä nyt niitä lohkoja sillä lailla ehkä Italiasta jäänyt vaan jotenkin mieleen, että niillä oli jotenkin se systeemi kovin sellainen, että siellä ei oikein se hyökkäyspeli sitten taas luistanut, että kyllä mun ymmärtääkseen italialaisille perinteiseen tyyliin se alakerta nyt kuitenkin oli mun ymmärtääkseen sillä tavalla kunnossa, mutta esimerkiksi tämä, olisiko se ollut tämä viimeisimpiä kuolemanpelejä Italialle, ei se nyt voinut Espanjaa vastaan. Eiku, miten ne lohkot? Nyt pitää kohta oikeasti katsoa melkein, että miten ne on menneet ne lohkot. No, ehkä me nyt ei jäädä tähän niin jumiin, että no. No, mutta kumminkin niin siitä matsista muistan sen, että siellä valmentaja oli jostain syystä ottamassa tota De Rossia kentälle, ja De Rossi menee itse näyttämään sille valmentajalle, että älä peräisi mua ota kentälle, näyttää siellä tyyliin, olisiko ollut jotain immobiileja vai insiniä, että laita nyt hyvä mies tuo kentälle, että me tarvitaan maali tässä. Mutta ei sitten kumminkaan tota Italialla riittänyt, ja tässä meidänkin Rimasetä porukassa muutama kova Italia-symppari on, ja aika kova paikka se sielläkin taisi pojille olla. Joo, kyllä nyt itselläkin Italia on aina semikannatuksen alaisena aina ollut, ja kyllä se musta tuntuu, että Suomessa on aika paljon kyllä niin kuin Italian kannattajia muutenkin.
Mutta tota, joo, mä kyllä muistan ton, en sitä peliä kattonut, mutta jälkikäteen just nähnyt niitä pätkiä sun muita, missä De Rossi siellä levittelee käsiä ja vähän sen näköisenä, että en varmana mene sinne. Et, uskon nyt hyvä mies, että eikö sä näe, mikä tilanne on. Kuva siellä oli valmentajana, mutta... Mun tekisi mieli sanoa, että se on sellainen kaveri kuin Ventura, ei Ace Ventura, mutta Ventura kumminkin nyt sitten siellä kommenteissa tulee kuraa niskaa. Pisteen sut vähän pahaa paikkaa, mutta... No. Mutta kumminkin, niin kyllähän se sai silloin Italiassa, sä tiedät varmaan muusta urheilusta kanssa, että millainen se Italian urheilumedia on, niin sieltä kyllä aika kovaa palautetta sitten tuli, ja kyllähän se kaveri vissi aika nopeasti sitten näiden karsintojen jälkeen siirtyikin sitten sieltä syrjään. Joo, no niin, pitäisiköhän mennä nyt sitten tässä tällainen mukava about 40 minuuttia mennyt niin sanotusti pohjustukseen. Pitäisikö meidän pikkuhiljaa tästä sitten siirtyä siihen itse asiaan, eli 2018 Venäjän MM-kisat. Mitäs fiiliksiä näin kisojen alla? Kyllä tässä alkaa olla sellaiset odottavaiset tunnelmat, tietysti ihan jalkapallodikkarinakin, ja nykypäivänä ehkä sit tietyllä tavalla ton seurajoukkueen kannattamisen kautta niin on mielenkiinto kovasti kuitenkin siirtynyt tähän Englannin maajoukkueeseen, vaikkakin väärälle ovathan sanoa, että koska Valioliiga on niin kansainvälinen liiga, niin että sillähän ei ole käytännössä mitään tekemistä Englannin maajoukkueen kanssa, mutta ei se nyt ihan näinkään ole, kyllä siellä Valioliigassakin pelaa sitten tietysti nämä Englannin kärkinimet hyvin pitkälti. Että, niin, ja niin on se tietysti siinä mielessä, että jos seuraa jalkapalloa enemmän seuraa ja on just jotain suuria suosikkijoukkueita, niin oletettavasti aika paljon niitä pelaajia sieltä sitten näkyy MM-kisoissa. Onhan sitten tietyllä tavalla ihan hauska sitten katsoa, että miten ne niissä omissa maanjoukkueissaan sitten pärjää. Että. Niin, kyllä. Tosiaan Englannin kohdalla nyt on ehkä taas vähän sellainen, tietysti puhutaan varmaan myöhemmin vielä englannista tarkemmin, mutta mulla on taas jotenkin sellainen pieni kutina, että se on, että siellä rakennetaan pikkasen semmoista varovasta hypeä, että olisiko nyt taas se meidän aika, mutta mä oon kyllä varautunut henkisesti jo sellaiseen pieneen pettymykseen niiden kanssa. Joo, onko sulla heittää jotain arviota, että minkälaista peli tulisi olemaan, koska siis yhdessä vaiheessa MM-kiset tuli tosi puolustavia, tai itse asiassa on aika monestikin ollut. Sitten vähän ehkä sellainen just Barsa, kun oli valloillaan, niin vähän ehkä rupesi sellaista, sen tyylistä näkyy ehkä enemmän, että minkä tyylistä futista siellä MM-kisoissa sitten voitaisiin nähdä. Kyllä uskoisin siis ainakin silleen, että monet sellaiset tiimit, kenellä ainakin ei ole niin paljon niin kuin sitä, tiedätkö, semmoista star poweria, niin kyllä mä uskoisin, että ne lähtee niin kuin hakemaan sitä, että jos pelaavat isompia maita vastaan, niin siellä lähdetään ehdottomasti silloin hakemaan semmoisella just enemmän tiiviillä pelillä ja joukkuepelillä, ja se, että jokainen tietää oman paikkansa, eikä ole sellaista rimasetämäistä säntäilyä siellä kentällä, vaan kaikki pysyy sitten omilla tonteillaan, mutta toki sieltä sitten löytyy just tällaisia Brasilian kaltaisia maita, joita jengi varmasti tykkää katsoa, ja sit siellä kyllä mä uskon, että sellaiset, niin kuin esimerkiksi he tulee luottamaan siihen omaan samba-futpuoliinsa tietyllä tavalla kuitenkin, et niinku kyllä tämmöiset isommat maat varmasti tulee pitämään näistä pallonhallintaidentiteeteistään kiinni, mutta esimerkiksi mä en oikein tiedä, että miten esimerkiksi Ranska tulee hyödyntämään sitten omia vahvuuksia, mutta se on mielenkiintoista nähdä, että ketä sinne sitten ylipäätänsä niinku avaukseen mahtuu. Niin, ja sitten tietysti MM-kisossa, kun on niin eri tasosta porukkaa tai joukkuetta vastakkain, että varmaan tietysti se tietty perusasetelma, jos on iso ja pieni,
pieni maa vastakkain, niin sitten niin tota, vähän väkisinkin sit se pienempi joutuu sitten siihen puolustuskannalle, että et sittenhän ne on, sittenhän ne, nehän ne vasta mielenkiintoisia sitten on, kun on kaksi isoa, ja ehkä sitten, jotka on varsinkin kisojen aikana vielä sitten tottunut, että pystyy sitä palloa pitämään, että miten sitten peli muuttuu, että nehän ne vasta mielenkiintoisia sitten on. Niin, katsotaan, että kumpi tavallaan pääsee siinä niin kuin niskan päälle, että ottaa sen kapulan. Mutta joo, pitäisikö meidän ihan käydä pikkasen noita lohkoja läpi, koska suurin osa kisojen peleistä nyt kumminkin pelataan lohkovaiheessa. Niin tota, mennään nyt varmaan vaikka ihan järjestyksessä. A-lohko, Venäjä, Saudi-Arabia, Egypti, Uruguay. Mitäs mietteet? Niin, mä en tiedä ihan tarkkaan kuinka, ei nyt pissi ihan supersyvällisesti mennä tähän, mutta jos nyt jotain tästä sanois, niin kisaisäntä on sillä tavalla aika mielenkiintoinen tiimi itselle, että siellä on kuitenkin tapahtunut tällaista tietyllä tavalla tietenkin jo hyvin tarvittua ja kaivattua sukupolvenvaihdosta, että sieltä varsinkin puolustuksesta nämä tietyt jermut kyllä lähtenyt nyt jo sitten kilometritehtaalle, mutta se mikä oli jännä tuossa justiin vähän ennen kisoja luin juttua tai kuulin juttua, että siellä osa tästä vanhasta Venäjän kartista on sitä mieltä, että uusi valmentaja, tai tämä nykyinen Venäjän valmentaja, niin hän on kuulemma, oliko se nyt Denis Denisov, oli sitä mieltä, että tämä kaveri on taktisesti täysin idiootti, että mielenkiintoista sitten nähdä, että kuinka, onko tässä kyse pelkästä katkeruudesta, kun on nyt vaihdettu sitten nuorempaa äijää tilalle, vai onko tässä oikeasti jotain perää tässä Denisovin lausunnossa? Niin, onko se, että Venäjät sitten lähtenyt nämä just nimenomaiset puolustukset, varsinkin ne vanhat sotaratsut sitten menee? Sen mä kattelin, että Zirkovi on ilmeisesti vielä, ja sitten toinen näistä Ignashevitsin veljeksi taisi vielä olla. Mutta, ja Akinfeev. Ja Akinfeev, joo, se on vielä. On se sitten Venäjän kannalta hyvä vai huono, mutta se on vähän sellainen epävarmainen välilaulu. Se on vähän sellainen hit and miss kaveri, mutta jos se hyvät kisat pelaa, osaa puhua, niin, niin siinä vaiheessa voi olla kyllä suuri apukin Venäjälle. Ja ehkä sellaisen pienen pointin hyppään ihan nopeasti, vaan vähän taaksepäin ajassa, kun Venäjä oli Suomen kanssa 2010 kisoihin samassa karsintalohkossa, niin silloin kävin paljon maajoukkojen pelejä katsomassa tuolla Olympiastadionilla, ja täytyy kyllä sanoa, että silloin kyllä venäläisfanit veti kyllä semmoisen shown siellä, että kenties ehkä paras tunnelma jalkapalloottelussa, missä on ollut, että siinä kyllä Suomen rakas SMJK kyllä laulettiin aika lailla niin kuin suohon siellä, että jos sellaista menoa on kisoissa, niin kyllä siitä apua ehdottomasti Venäjän pojille on. Joo, mä muistan kyllä, mä katsoin kyllä telkkarista sen matsin, ja muistan kyllä sitä, että se tunnelma oli kyllä aika kohdillaan, ja muistan, että siitä jälkikäteen nimenomaan myös puhuttiin, että siellä oli venäläiset vissi, jopa ihan niin kuin suurimmaksi osaksi ihan asiallisesti ollut kannattamassa, että varmasti kyllä tulee olemaan Venäjän peleissä kyllä tunnelma kisoissa kohdillaan, että kyllä siitä varmaan jonkunlaista boostia tulee. Kyllä. Mites muut sitten? Saudi-Arabia, no, onko pahemmin tietoa, vai onko ihan jokerikortti? No oikeastaan nyt Saudi-Arabian joukkueesta täytyy myöntää, että tämäkään suuri jalkapallotietäjä ei nyt ihan tässä super paljon osaa sanoa muuta kuin, että siellä tietysti suurin osa joukkueen pelaajista koostuu näistä paikallisten seurojen, suurimpien seurojen Al-Hilalin ja onko se Al-Ittihad ja näitä, niin näiden kavereita siellä on, mutta sitten tämä valmentajatilanne on hyvin mielenkiintoinen, nimittäin he ovat kisapaikkansa varmistumisen jälkeen vaihtaneet kahdesti jo valmentaja, tai niin kuin Bert van Marwijk, joka heille sen kisapaikan hommas, niin hän sai sitten syystä tai toista heti karsintojen jälkeen monoa. Sitten tuli tämä kaveri, joka oli ilmeisesti siinä vaiheessa jo saanut Argentiinan peräsimestä monoa, koska Argentiinan karsinnathan näihin kisoihin ei
muistaakseni alkanut mitenkään ruusuisesti ja siellä oltiin jo Hmm. vähän silleen, että tuleeko tästä nyt mitään, niin tämä Bausa sai sitten lähteä sieltä ja Bausa kerkesi pitää tuota valmentajan titteliä huikeasti syyskuusta marraskuuhun, oliko se nyt ilmeisesti sitten, puhutaan vuodesta niin kuin viime vuoden puolella ilmeisesti, niin hän oli sitten 2 kuukautta ja nyt on sitten Juan Antonio Pizzi, joka epäonnistui Chilen tuomisessa kisoihin, että silleen vähän niin kuin mielenkiintoinen tämä valmentajakuvio heillä kumminkin on. Eli pääsi kumminkin kisoihin, niin kuin, vaikka kusi oman niin kuin karsintaurakkaansa, niin palkintona oli silti kisajoukkueen valmentaminen. Se meni erittäin hyvin sitten. Hän onnistui tavoitteessa, mutta tosiaan mä en tiedä, tuollaisten maiden kuin Saudi-Arabia, niin siellä kulisseissakin voi tapahtua kaiken näköistä. En tiedä, miten jalkapalloliitot siellä, onko kovinkin räjähdysherkkää Se sitten siellä voi olla joo, tilanne. että siellä vähän pienemmistäkin jutuista voi sitten kenkään tulla. Egypti. Onko ne ihan Salahin varassa, jos se nyt on kunnossa? Onko niin, sulla mitään viimeisintä tietoa nyt, että onko se millaisessa kontekstissa? Pystyykö ei, pelaamaan? Muuta tietoa on kuin, että tosiaan kisakoneessa on mukana, mutta niin kuin tuossa tosiaan taidettiin tuossa yksi päivä justiin tuolla Rimasetä-kanavalla, meidän Tatu siellä just puhui siitä, että kyllä se kovin vaikeaa saattaa olla, että jos hänellä oikeasti että ei pystynyt kuntouttamaan sitä olkapäätä nyt toivotulla tavalla, niin että se, että kuinka vaikeaa esimerkiksi juokseminen silloin on, kun se olkapäässä on jotain vikaa, niin kyllä se hyökkäyssuuntaa voi aika paljon sen varassa olla, että Niin, ja miten. se voi olla, että vaikka pystyy pelaamaan, niin sitten tuskin kumminkaan ihan ainakaan siinä 110% kunnossa ei tule olemaan, että kyllähän se jollain tavalla tulee varmasti näkymään. Että. Ja sinänsä niin kuin, tavallaan senkin kannalta olisi ollut mielenkiintoista nähdä Mo Salahin kisat 100-prosenttisena, koska tuossa keväällä, kun Liverpoolin vire yltyi, niin puhuttiin siitä, että jos olisi käynyt niin, että Liverpool olisi onnistunut hoitamaan tuon finaalin, usean finaalin, ja sitten vielä se, että Salahi olisi venynyt täällä Venäjällä sitten aivan huikeisiin suorituksiin, niin olisikohan pystynyt haastamaan Messin ja Ronaldon sitten tästä maailman parhaan pelaajan palkinnosta, mutta. Niin. Se taitaa nyt kyllä vähän väkisinkin jäädä kyllä spekulaatioksi vaan, että finaalia nyt tuskinpa nyt varmaan ihan huikeisiin urotekoihin pystyy sitten noissa kisoissakaan, mutta. Sen verran vielä siitä muusta pelityylistä, että kyllä se ilmeisesti niin kuin ainakin tuon Afrikan lohkon mittapulla tai Afrikan karsintojen mittapulla, niin on hyvin organisoitu se Egyptin joukkue, että siellä kuitenkin aika vähän on niitä maaleja päästetty, että kyllä sitä potentiaaliakin sinne puolustussuuntaan kyllä heillä on, mutta sitten taas, että jos joku Uruguaykin pääsee nyt tässä alkulohkossa heitä vastaan heti ekassa pelissä tekemään tai heidän ensimmäisessä pelissä tekemään mitä huvittaa, niin kuinka paljon se sitten se itseluottamus siitä heillä mahdollisesti kärsii, niin niin, mielenkiintoista. kyllähän se Uruguay varmaan tässä nyt se selkeä ykkönen kumminkin on tässä lohkossa, että heillä on varsinkin hyökkäyksessä, mutta kumminkin puolustuksessakin ihan niin kuin kovaa ukkoa. Kyllä, eikä se mun mielestä se keskikentän keskustakaan nyt ihan niin huono ehkä on, mitä joissain niin kuin arvioissa on puhuttu tai sillä tavalla, että kyllä se kokonaisuutena aika vahva porukka tämä Uruguay on, että kyllä täytyy olla siitä Jose Mourinhon kanssa samaa mieltä. Hänhän, sä postasit videon, missä hän ennustaa jatkoon menijät, että kyllä mä ainakin siitä on samaa mieltä, että Uruguay tulee tämän lohkon kyllä hoitamaan, että ei ole kumman.
Niin, osaatko yhtään heittää, että miten pitkälle Uruguaylla sitten voisi olla oikeasti rahkeita kisoissa, että... Niin, eikö ymmärtääkseni siis kaaviohan menee sillä tavalla, että jos nyt oletetaan, että Uruguay voittaa tämän oman lohkonsa, niin sieltähän tulee sitten heti kyllä ensimmäiselle knockout-kierrokselle kyllä kova vastus, että sitten tuo B-lohkon kakkonen sieltä tulee, että kyllä mä uskon, että siitä vielä ehkä voisi olla saumat, mutta sitten se ei kyllä yhtään sieltä helpotu, että onko sieltä jotain Kroatiaa tai tällaista, jos miettii, miten itse ajattelee nuo kaaviot, niin sitten tulee sieltä Kroatiaa vastaan, että ei, että kyllä se saattaa se tie katketakin jo ennen niitä ihan ratkaisupelejä. Niin, mutta kumminkin vähän ehkä kuulostaa siltä, että jos tuossa nyt ajattelee, että Portugali tulee, ja jos sitten tulee vaikka sitä Kroatiaa, niin kumminkin tietyllä tavalla ihan niin kuin voitettavissa. No, kaikki nyt on tietysti aina voitettavissa, mutta ei mitään niin kuin ihan huippuja sieltä olisi välttämättä sitten tulossa. Että periaatteessa voisi olla jopa saumoja kohtuu pitkälle päästä. Kyllähän se, jos tietenkin kaikki onnistuu, ja vielä vaikka just vaikka Kodinillakin alkaa ikäisiä puolustuksen johtajana olla, ja näin, niin jos hänkin sieltä kiskasee sitten huikeat kisat linjan johdossa ja Muslera siellä pelaa hyvät kisat, niin miksikään ei, koska kyllähän siellä tulivoimaa pojilla on, että siitä ei varmastikaan kyllä jää kyllä kiinni, että miksipä ei? Niin, miksipä ei? Mitäs sä nyt, jos pitäisi veikata, niin kuka tosta pääsee kakkosena sitten, jos oletetaan, että se uruguaisen lohko voittaa? Jos pitäisi veikata, niin vesikurku, mikä ihme vesi? Vesilasi tuohon kurkuun, että ei juoda tätä, jos et kerro. Niin. No, kyllä mä sanoisin, että se kuitenkin sitten, mä lähden itse asiassa ihan sen takia, koska mä haluan, että kisojen fiilis säilyy, niin uskon, että kotiyleisö siivittää, kuule äiti Venäjän pojat siellä jatkoa, mutta sellaisella disclaimerillä, että jos se Salahi nyt on saanut itsensä, niin kuin sanoit, niin ei varmaan siihen 110% eikä ehkä ihan 100%kaan kuntoon, mutta jos hän kuitenkin pystyisi sitten jotain taikojaan esittelemään, niin sellainen disclaimeri siihen, että kyllä myös Egyptille annan tuosta mahdollisuutta haastaa, mutta tämä valmentajaruletin Saudi-Arabia saa kyllä kiskasta aikamoisen yllätyksen, jos he meinaa tuosta sitten jatkoon edetä. Kyllä se varmaan toi Venäjä-Egypti keskinäinen matsi varmaan se aika ratkaiseva on, mutta kyllä mä itse kanssa ehkä tietyllä tavalla kallistuisin kyllä, että kyllä se Venäjä sen tulee hoitamaan, mutta ihan siinä mielessä kumminkin ihan mielenkiintoista tuossakin lohkossa kyllä. Joo, ei se selkeä missään nimessä tämä lohko on, että siinä voi käydä monenlaista. No, selkeydestä, mites B-lohko? B-lohko nyt näyttää aika sitten taas aika selkeältä etukäteen. Portugali, Espanja, Marokko, Iran. Niin, jos ajattelee tuossa niinku ihan puhtaasti jännityksen kannalta, niin en tiedä, onko tässä lohkossa nyt hirveästi mitään hyvää, mutta jos tästä lohkosta haluaa jotain hyvää kaivaa, niin se, että me saadaan heti alkuun aivan uskomattoman kova ottelu Portugalin ja Espanjan välillä, ja on mielenkiintoista sitten mitata kummankin kisakuntoa heti ettei ole muuten, onko se avausottelu? Niin, eikö se ole ekan kierroksen ottelu? Kyllä. Sellainen muistikuva mulla on ainakin. Ja se sitten kanssa mua kiinnostaa tässä nimenomaisessa ottelussa, koska siellä tietysti Portugalilla on siellä itse oikeutettu CR7, ja sitten Espanjalta löytyy sieltä puolustuksesta viime aikoina tässä nyt jonkinnäköisessä, en tiedä onko media pyörityksessä, mutta jonkinnäköisessä kumminkin, niin ollut mukana Real Madridin kapteenismies Sergio Ramos, niin minkälaista vääntöä tämän kaksikon välillä tullaan näkemään siinä ottelussa. Siinä kyllä molemmat varmasti kyllä toisensa tuntee kyllä aika täydellisesti, että tietää mitä molemmat yrittää. Kyllä, kyllä. Tietysti monille voi sanoa, että tämä
Espanja pitää Espanjaa jopa ihan niin kuin omana voittajasuosikkina. Ja kyllä se tietysti mulla aika korkealla kans on, että kattelin tuossa justiin, oliko tänään vai eilen, kun kattelin semmoista listausta kautta avauskokoonpanoa, minkä he saisi niin kuin kisosta ulos jätetyistä pelaajista, niin sekin oli mun mielestä jo sen näköinen, että silläkin olisi voinut niin kuin kehdata lähteä kisoihin, että siellä kyllä löytyy niin kuin sitä materiaalia varsinkin tuonne keskikentälle, että Mä jotenkin itsellä Espanja aina, en mä tiedä aina, mutta vähän jotenkin sellainen, että mä en jotenkin osaa koskaan, niin kuin, mä jotenkin aina aliarvioin ne, että en mä tiedä, onko ne, se jotenkin se niiden jalkapallo, kun se on sitä pikkunäppärää hallintapeliä, että se on aina vähän, että siinä on tietyllä tavalla se oma riskinsä sitten, että pystytäänkö tiettyjä puolustavampia joukkueita murtamaan, mutta se on taas toisaalta, se on kyllä, silloin kun se toimii, niin se on kyllä tosi, tosi tehokas, että sillä kyllä myös kaatetaan sitten kaikki, että mielenkiintoista nähdä, että minkälainen sitten näiden kisojen Espanja on, koska kumminkin näillä viime kisoissa, edellisissä kisoissa on kumminkin aika kivasti mennyt. No ei ehkä nimenomaan ihan viime kisoissa, mutta näissä, mitä nyt on edellisiä ollut ylipäätänsä. Niin, kyllä siis se ehkä just mikä tuossa siinä tiimissä on tietyllä tavalla se kysymysmerkki on sitten taas se, mitä seurannut Espanjan syppajien keskustelua, niin kuitenkin se, että siellä on ykköskärkenä nyt Diego Costa ja ilmeisesti, mitä mä olen vähän tässä lukenut juttua, niin Costalla on edelleenkin jotenkin se oman tyylinsä sovittaminen siihen Lopetegin Espanjan niin kuin pelaamiseen, niin se on vissiin vähän sellaista niin kuin hakemista omalla tavallaan. Ja sit taas se, että kuitenkin vaikka me nyt kaikki valioliigaseuraajat tiedetään, että Alvaro Moratalla ei ollut ihan mikään nyt paras sesonki ikinä tuolla Länsi-Lontoossa, niin monet olisi kuitenkin toivonut Morataa optioksi tuohon squadiin, ja nythän ei siellä ole. Että, Niin se ei ollenkaan. Onko se, niin Aspas taitaa sitten, onko se sitten toinen vaihtoehto? Aspas ja Rodrigo on ilmeisesti näitä kavereita, jotka voi siinä pelata, että no en kyllä varmasti Lopetegi tuntee pelaajansa paremmin kuin me täällä, mutta vähän sitä oli tuossa keskustelua, että olisiko se Morata kumminkin pitänyt ottaa optioksi sinne. Niin, kyllä tietyllä tavalla ehkä jos just sitä heikkoutta haluaa hakea, niin se on varmasti se, että sieltä ei löyty sitä niin, ainakaan niin high profile hyökkäjää, mitä ehkä sitten melkein kaikilta muilta huippumailta sitten löytyy, että se voi varmasti ehkä olla se akilleen kantapää. Tosin Espanjahan nyt ei ole kovin useinkaan välttämättä luottanut, että siellä on joku huippukärki, joka sitten vetää niitä maaleja ihan hirveä, vaan että sieltä just nimenomaan keskikentältä se voima tulee. Ja kyllähän jo moniin kisoihin on lähetty. Muistan, oliko se peräti sitten 2010 vai miten sitä nyt taas hyvin muisti pelaa, mutta kumminkin niin Paprikas ihan pelasi niin kuin sellaista False Ninea avarissa periaatteessa. Että siellä oli varsinaiset kärjet vasta niin kuin penkillä, että aloitettiin aina sillä valeysillä siellä. Että ei he aina siihen nimenomaisen kärkeen on aina luottaneet. Mites nämä Marokko ja Iran sitten, onko näistä mitään mietteitä, mielikuvia? No täytyy sanoa, että silleen, niin kuin jos ruvetaan puhua yksilöistä, niin ei nyt välttämättä ihan super paljon. Toki nyt Marokolta sitten ehkä, jos lähdetään yksilöitä tarkastelemaan, niin sieltä löytyy jopa niin kuin jonkinnäköistä star poweria oikeesti, jos menee katsomaan, niin kyllähän sieltä löytyy puolustuksesta Benatia ja aivan yksi niin kuin kuitenkin jollain lailla ainakin world class toppari siellä on. Ja sitten keskikentältä on tämä, miten mä en osaa koskaan sanoa sen nimen, että Ajaxin Ziyech, jota nyt kovasti hypetellään, että olisiko hän nyt sitten se, joka sitten Marokolle taikoisi jotain hienoja hetkiä. Eikä se niinku pallotaidollisesti ihan yksin siinä keskikentällä ole tää Ziyechikään, että siinä on toi Younes Belhanda ja Boussoufa sellaiset, joiden kanssa se voi siinä kyllä niinku
keskikentällä neppailla, mutta sitten ehkä just taas toi kärkiosasto, niillä on semmoinen, että kuka siellä muka tekee sitten niin kuin oikeasti ne maalit. Ja sitten kun mä tuosta nopeasti Guardianin juttuja vilkasin, niin heidän ykkösveskarinsa on ilmeisesti pelannut yhden kilpailullisen ottelun tällä kaudella Avarissa. Että No niin. Että silleen. Semmoinen hyvä valmistus. Mutta kyllähän noista varmasti Marokko taitaa kumminkin olla se, jolla voisi olla jotain saumoja haastaa niin kuin näitä isoja tässä. Niin, sen, onko itse asiassa Iranilla vielä, mun mielestä vielä on valmentajana Carlos Queiroz, joka tietysti Iranin systeemit sitten perustaa tähän rankkaan puolustuspelaamiseen, että siellä lähdetään varmaan tällaisilla niin kuin 0-0 ja 1-0 ehkä niin kuin mahdollisesti toivomaan sitä jatkopaikkaa. Ja onhan he siellä omassa, mikä tämä nyt on tämä Confederation, missä nimeltään, mistä he karsii kauhean, kun ei muista näitä, ei ole kyllä tietoa. Näitä karsinta-alueiden nimiä, mutta kumminkin niin siellä nimenomaisesti niin heidän puolustus on ollut kyllä rautaa, mutta sitten kuinka se kestää esimerkiksi juurikin Portugalin ja Espanjan testit, niin se on sitten toinen asia. Niin, olisiko tässä nyt ainakin etukäteen itsellä, että olisi, no tietysti Espanja ja Portugalin matsi nyt aika lailla varmaan määrää sen, kumpi on lohkovoittaja, mutta kyllä mä ehkä itse varmaan niin kuin Espanja ykkönen, Portugali kakkonen aika joo, etukäteen ajateltua. Aivan, kyllä lähtisin kanssa samoille linjoille, että tokihan sieltä Portugaliltakin, jos heistäkin nyt jotain sanoo, niin rollen lisäksi, niin onhan sieltä André Silva ja tämmöistä niin kuin potentiaalista nuortakin tulokasta löytyy, että kyllä siitä niin kuin seuraavalle kierrokselle ton alohkon voittaja saa kyllä ihan niin kuin kovan vastuksen kyllä heistä. Että. Mulla ei tää vähän jotenkin semmoinen kutina tuosta Portugalista ja nimenomaan tietysti Ronaldosta, että Ronaldo ei mun mielestä ehkä enää varsinkaan ole ihan semmoinen niin sanotusti kärryhahmo, että se pystyisi niin kuin, että jos ei sillä ole tarpeeksi talenttia siinä vieressä, niin se ei ehkä pysty enää itse sillä tavalla sitten ottaa välttämättä joukkuetta reppariin. Että mä vähän sellainen kutina mulla on, että välttämättä Portugalille ei kyllä rahkeet riitä kumminkaan näissä kisoissa hirveän pitkälle. Niin, olisiko se ehkä sitten vähän niin kuin omalla tavallaan sitä, että kuitenkin kun se hänenkin pelityylinsä itse paljon varmasti myöskin Cristianoa seuranneena tässä vuosien varrella, myöskin Manun kannattajana, niin tiedät, että tyyli on aika paljon paljon muuttuu. Hän on soveltanut fudistaa aika paljon, että nykyään, no en mä nyt tiedä, Poucheri on ehkä vähän niin kuin jo rumaluokitus hänelle, että kyllähän nyt edelleen tietenkin pallotaitava on, mutta kyllä se vahvuus nykyään on siinä, että oot niin kuin koko ajan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, ja jos ei siellä pallo ole oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin eipä CR7-kakaan sitten kyllä ihmeitä pysty tekemään. Niin, kyllä se jotenkin niin kuin sen vähän, mitä nyt on viime vuosien seurannut, niin kyllä on niin kuin ruvennut huomaamaan, että ei ne, niin kuin ne nopeuselementitkään ole enää ehkä rollella ihan sellaista supertasoa, mitä ne joskus aikanaan on, että se ei niin kuin pelkällä peissillä se ei enää kyllä oikein rektaa ketään niin sanotusti. Niin, ei aivan, kyllä. Mutta, olisiko ne sitten lohko C, Ranska, Australia, Peru. Tanska. Kyllä, tässä on, kyllä mä sanoisin, että tässä on yksi selkeä ennakkosuosikki ja sitten muut varmasti taistelee eri vahvuustasolla tässä sitä jatkopaikasta, mutta kyllähän jos tästä joku muu lohko voi ottaa kuin Le Bleu, niin sitten täytyy kyllä ihmetellä, että onko siellä taas kapina käynnissä, kuten joskus takavuosi. Mitkä, oliko ne 2010 kisat vai mitkä ne oli, missä siellä oli vähän niin kuin sekoilut käynnissä? Muistaakseni jo siellä oli kaikki joukkueen kokeneet pelaajat päättäneet, että Raymond Domenech on maailman huonoin jalkapallovalmentaja ja hänet pitää, tai nyt vedetään ihan lekkeriksi tämä homma. Joo, tässä Patrice Evra taisi olla kapteeni, mä muistan, että se taisi olla vähän niin kuin se vetäjä tässä kapinassa niin sanotusti. Kyllä, ja sitten tietysti aina positiivinen
Nikola Anelka oli siellä kanssa erittäin isona hahmona, että taisi joku Ranskan jalkapalloliiton tyyppiseen jälkeen todeta, että Anelka ei ikinä missään tilanteessa enää, eipä niistä, tai kyllä hirveän moni muukaan enää sitten niistä Nee. kokeneista kavereista olla sen jälkeen. Mut niin, Ranska aika selkeä ykkönen. Niillä on aika kovan näköinen poppoa kyllä, kun katsoo. Tosi kaikille pelipaikoille löytyy laadukasta ukkoa kyllä. Kyllä, siis omissa papereissa niin kyllä niin kuin, tietysti ei pidä mennä liian pitkälle, mutta niin kuin, kyllä tosi vahvat näyttää, että mahdollisuudet on vaikka sinne päätyykin asti painaa, mutta toki täytyy sitten se harmoniakin siellä joukkueen sisällä pitää, mikä tietysti musta tuntuu, että Deschampsilla saattaa siitä olla jopa ihan tällainen hyvä tuntuma, koska siellä muun muassa yksi kaveri, jota olisin itse ehkä odottanut kisaryhmään, niin Adrian Rabioni, niin hänet oli sitten mun mielestä jätetty tällaiselle hälytysvarapaikalle, tai niin kuin, että jos joku loukkaantuu, niin että Rabioa sitten kutsuttaisiin, niin Rabioa sitten fiksuna poikana oli ilmoittanut, ainakin mitä luin, että hänhän ei missään varamiehen paikalla istuskele, että ei sitten, että jos niin kuin Desampi on yhtään aistinut mitään tollasta, että niin kuin ei välttämättä ole ehkä se ihan paras joukkue pelaa, niin silloin kannattaa jopa tuolla Rabiotinkin kaltainen talentti jättää rannalle. Mutta siis joo, niin kuin sanoit, niin jokaiselle pelipaikalle kyllä löytyy tekijämiestä, että aika huikea tiimi myös tulevaisuudessa, koska siellä ei ikäänkään ole pojilla hirveästi. Niin. Niin, tai ei siellä taida ihan sellaisia just niitä karpaaseja olla, jotka silloin lähti kävelemään. Että onks ne etukäteen ainakin paljon puhuttu, että Paulin Popka ja Griezmann, niin nyt olisi ne tähtiukot, että niihinkö ne sitten kumminkin tiukoilla hetkellä sitten kulminoitu, että pystyykö ne jotain hienoa tekemään. Ja sitten tietysti se, että mitä nyt Tottenhamin pelejä vähän kattelu, niin nyt ei saa kyllä tulla semmoisia, mitä viime kaudella muutamilla avainhetkillä, vaikka Lori on aivan loistava maalivahti, niin siellä on muutamilla hetkillä varsinkin avauspelaamisessa sattunut vähän sellaista niin kuin ihmeellistä toimintaa. Et nyt ei saa kyllä jalat täristä sielläkään yhtään sitten. Niin, kyllä sitä Larita kumminkin aika niin kuin maailmanluokan veskana pidetään. Että se on tietysti, että jos siellä on vähän sellaista virheherkkyyttä, niin just tällaisessa tiukassa pienessä turnauksessa, niin se on kyllä se jokainen virhe kyllä sitten varsinkin ratkaisupeleissä kyllä moninkertaistuu. Että. Niin, tästä mä ehkä, jos mä olin jollakin tittelillä tässä podcastissa se asiantuntija, niin tämä oli ehkä sellainen yksi pointti, mitä mä ajattelin kysyä sulta tässä, että no niin. Kun olet kuitenkin näitä Manun pelejä ilmeisesti kuitenkin jonkun verran katsonut tässä tällä kaudella, vaikka sanoit, että vähän on jäänyt vähemmälle, niin miten sä luulet, että millä tavalla Pogbaa niin kuin eri tavalla Deschamps tuo siihen verrattuna niin kuin Mourinho, minkälainen se rooli voisi olla sitten erilainen maajoukkueessa. Kyllä mä veikkaan varsinkin, kun miettii, että kuinka erinomaisia puolustavia keskenttäpelaajia Ranskalta löytyy, niin kyllä mä uskon, että sieltä kyllä Deschampsilta tulee aika vapaat kädet ja jalat Paulille, että ja sen ton periaatteessa se, missä se ainakin yleensä on parhaimmillaan näyttänyt olevan, että se on siitä vähän. Jos se pelaa vähän alempana, niin siinä on aina vähän sellaista vaaraa, että jos sieltä tulee se ylimääräinen kosketus ja ylimääräinen kikka, joka sitten ei välttämättä siihen kohtaan sovi, että sitten kun mitä ylemmässä pääsee, niin rupeaa ne avut tulemaan esiin potkutekniikka vedoissa sekä syötöissä ja näin päin pois. Että kyllä mä veikkaan, että se saa sen aika vapaan roolin kyllä tuossa joukkueessa. Niin, mulla on semmoinen mielikuva, että ihan niitä muutamia kertoja, kun Manu olisi pelannut silleen, että siinä on ollut Matitsin tukena joku muu pelaaja kanssa, että Pogba on päässyt niinku vähän ylemmäs
ylemmässä kentällä, niin musta tuntuu, että hän on pikkasen enemmän kuitenkin aina sit päässyt niissä peleissä loistamaan. Kyllä, kyllä. Ja kumminkin tuolla siis iso kasa maalisyöttäjä ja syöttäjä muutenkin kyllä loistavia kauden aikana, että kyllä se niinku potentiaalia löytyy, sit kun pääsee vaan tarpeeksi korkealle, mutta se just vaatii sen, että siellä on sit niitä oikeasti puolustavia pelaajia lapuolella, että se saa sitten hääriä siellä itekseen. Tai no nyt ehkä itekseen on se varmaan, että ei muitakin hyökkäisi pelaajia apuna, mutta tota. Griezmanni kattelee siinä vienestä syötä, nyt jo, mä oon läpi. Vaali vetää siellä askeharhautuksia, ketään ei ole lähelläkään. Joo, joo. Mitäs tää, vai oliko sulla jotain vielä Ranskaan liittyy? Ei, no kyllä niin aika hyvin tässä läpi käytiin, että niin kuin just se, että heillä on kyllä tosi tasavahva joukko. Et ehkä lähinnä tosiaan vaan se, että miten suuriksi tähtipelaajiksi ne suurimmat pelaajat, just niin kuin Pogba ja Griezmann, niin koska niitä hetkiä tulee sitten myöhemmin pudotuspelivaiheissa, että pitää vähän näyttää, että miksi on suuri pelaaja, niin se on ehkä se ainoa kysymys Ranskan kohdalla. Ei muuta. Mikäs muut? Mennään sanotaan vaikka suoraan siinä mallissa, mikä sun mielestä näistä olisi sitten etukäteen ehkä se toiseksi vahvi? Australia, Peru, Tanska. Kyllä mä kumminkin sanon, että se on Tanska, vaikka Tanskalla on taipumusta tällaiseen vähän niin kuin Jekyll ja Hyde pelaamiseen, että nehän on pystynyt haastamaan niin kuin erittäinkin kovia maita silleen Euroopan tasolla, oikeastaan ihan kenet vaan, mutta sitten sieltä voi ihan randomisti tulla jossain niin kuin etukäteen NS varmassa voittokotipelissä joku ihme 2-2 tasapeli tulee sieltä tasapeli Armeniaa vastaan tai jotain tämmöistä, että se on vähän semmoista Jekyll ja Hyde, se niillä on kyllä siellä. Mutta kyllä mä sanoisin, että Tanska tosta on se toinen joukkue, joka siitä menee. Tässä Tanskalla Eriksen nyt tulee ainakin itelle sellaisen isoimpana mieleen. Eriksen on se focal pointti, ja sitten itse asiassa nyt toivottavasti en sano nyt mitään sellaisia vääriä nimiäkin tässä siellä ei ole, mutta kyllä siellä niinku laitapeli ajattelen, ainakin uskoisin, että Sisto voisi olla siellä aika isona tekijänä. Onkohan itse asiassa nyt, herranjestas, onko niin, että Sisto, mä menin tässä nopeasti katsoin, eikö on se tuolla. Herranjestas, mä katsoin, että eikö se mukaan ole tiimissä, olisin ruvennut rakettamaan tässä, että eikö mukaan mahu tiimiin. Ja sitten tietenkin jopa niin kuin jonkinnäköisenä superlupauksenakin pidetty, eikä hän nyt vieläkään ihan mikään supervanha on, hän on 20-vuotias Kasper Dolberg, niin voi olla sitten kans hyökkäyspäähän sellainen iso pelaaja kanssa. Että. Joo. Ja siellä puolustuksessa on tämä Chelsea, onko se Christensen ja maalissa tietysti varmaan itse oikeudellisesti nuori Smaikkeli, tai en tiedä, onko se enää niin nuori, mutta isänsä verrattuna ainakin nuori. Joo, kyllä, ja kyllä sen toi Michael on isossa roolissa nimenomaan tässäkin tiimissä, että varmasti myöskin semmoinen omanlaisensa johtaja tiimissä. Mitäs sitten Australia, Peru? Mitäs niistä mietteitä? Ehkä itse asiassa toivottavasti et muista, mutta mikäli et muista, niin kerrotaan nyt, paljastetaan nyt omat sanomiset sitten tässä. Mähän olin pikkasen ehkä jopa suolainen niiden Etelä-Amerikan karsintojen jälkeen, että miten täällä nyt joku Peru siellä mutta Chilen tilalla niin kuin kumminkin on. Mutta sitten kun mä kattelen tuota tiimiä, niin kyllähän siellä niin kuin se ikärakenne on ihan hyvä, ja sitten siellä kuitenkin on tämmöisiä kokeneita, just niin kuin Jefferson Farfanin tyyppisiä pelaajiakin löytyy, vähän niin kuin kaiken nähneitä, mutta heillä on ehkä sitten suurin kysymysmerkki tämä heidän tähtipelaajansa Paolo Guerrero, niin itse asiassa tuossa justiin vasta luin, että hän oli ilmeisesti tässä doping-pannassa ja oli
jonkin verran jopa epävarmaa, että saako Guerrero pelata näissä kisoissa, mutta ilmeisesti se panna nyt sillä tavalla kumottiin, että hän pääsee maataan sitten edustamaan, mutta se peli tuntuma nyt ei tietysti välttämättä ole mikään maailman paras, jos hän on niin kuin tässä ollut viimeiset kuukaudet niin kuin pelaamatta, että Minkäs oliko peräti joukkueen mies se on? Seuraajoukkueen puolella. Guerrero on, onko se Flamengon pelaaja tuolla? Eikö hetkinen? Olisiko se? Nyt täytyy sanoa, että se on, kyllä mä veikkaisin, että se on Flamengo tuolla Brasiliassa. Niin. Joo, ei ole missään kumminkaan niin kuin Euroopan isossa sarjassa. Ei mun ymmärtääkseen tai tietääkseen nyt. Että mielenkiintoista nähdä, että minkälainen se tilanne hänellä sitten, tai pelivire on. Mm. Koska viimeiset pelit taitaa kuitenkin olla, olisiko peräti viime vuoden puolelta. Että näin siellä. Joo, sitten olisi vielä toi Australia tuossa. Jotenkin mulla aina, musta tuntuu, että Australia tätä aina kisoissa. Ja kyllä mun mielestä aika usein on kyllä ihan niin kuin periaatteessa ihan ok pelannut, vaikka ei nyt hirveän pitkälle kyllä tuon koskaan päästäkään, mutta onko niinku minkälainen poppoa? Onko tietoa? Täytyy nyt sanoa kyllä vähän niin kuin silleen, että en mä silleen, sieltä mun mielestä puuttuu nykypäivänä tällaiset Vidukan kaltaiset tähtipelaajat, jotka niin kuin oikeasti nousee esille, niin kuin Tim Cahill ja Viduka ja QL ja mitä heillä aikaisemmin oli, niin mun mielestä siellä ei semmosia kavereita ole, että sit siellä on niinku tällaisia Aston Villan keskikentän ankkureita, Mille Jedinakki, joka niinku murskaa sit kaiken, mikä eteen tulee, että siellä kyllä niinku varmasti tällaista työntekofudista ja sellaista joukkuepelaamista varmasti siihen tää sokkeruus nyt tulee sitten nojaamaan, mutta kyllä se täytyy sanoa, että mä uskon, että he tulee jäämään tässä lohkossa viimeiseksi ja voi sitten Mikään. Todistaa mut vaikka vääräksi. Joo, täytyy sanoa, että Australiasta ei kyllä, ja tääkin tulee ihan vaan niinku Fifan puolelta, koska Fifahan nyt sehän tietysti sehän simuloi oikeaa elämää, sitä täytyy pitää paikkaan. Siis Aaron Moyhan on ilmeisesti ihan ok pelimies. Aivan, nyt itse asiassa minä olin unohtanut kyllä siellä vähän tota, tai Moi tuo sellaista niin kuin pientä eleganssia sinne, hän pystyy erittäin oveliin syöttöihin ja pystyy myöskin, kova on laukaus kaverilla, mutta mä en ehkä siltikään ihan usko, että sokkeruus Moinkaan voimilla nousee tästä, että uskoisin, että se taitaa jäädä heillä nyt siihen jumbo sijaan. Joo, kyllä mun täytyy sanoa kans, että kyllä mä kans itse sillä Ranska-Tanska akselilla kyllä varmasti tästä lähtisi. Et mä kyllä ehkä itse, no, ei, tietysti kun ei ole niin hirveästi tietoa, mutta kyllä mä jotenkin itse veikkaisin, että kyllä se Australia voi ehkä olla kumminkin siinä vähän kutkuttelemassa. Et kyllä ne jotenkin aina MM-kisoissa tuntuu, että ne pelaa kumminkin ihan ok. Ok. Niin. Heillä on aina se fiilis tavallaan, ja he on tosi ylpeitä siitä, että saa kantaa sitä maajoukkuepaitaa. No kukaan ei tietysti ole, mutta niinku, nimenomaan heillä just se, että kyllä se ylpeys siitä, että ollaan maajoukkojen mukana, niin se on suuri. Kyllä. Sitten, ollaan puolen väliin, monta näitä lohkoja, muista. D-lohko. Tämä on itse asiassa mun ehkä heittämärkeissä suosikin lohko, erittäin mielenkiintoinen, eli Argentiina, Islanti, Kroatia, Nigeria. Kyllä, tämä on kyllä erittäin herkullinen, koska tästä voisi sanoa melkein, että mitkä tahansa kaksi joukkuetta. Kyllä jopa Islanti mun mielestä niin kuin, kyllä pystyy tästä menemään jatkoon, että tämä on kyllä ihan niin kuin, voi tapahtua mitä vaan. Voisiko olla mahdollista se, että Argentiina ei pääsisi? No, kyllä mä niinku aika pienet prosentit sille annan, mutta tietysti kun niinku mä teille tuon traagisen tarinan tuossa kerroin joku aika sitten, niin
sekin on tietysti nähty männä vuosina, mutta en tietysti nämä voi olla tyyliin Messin niin kuin viimeiset kisat, että en mä usko, että he antaa sen tapahtua, että hänen taipaleensa Albi Celeste paidassa loppuu siihen, että jäädään alkulohkoon, mutta ja pallo on pyöreä. Michael Overmanen statementti. Nyt alkoi ympäripyöriät latteukset. Mitäs toi Argentiina, kun mä oon vähän ollut sitä mieltä, että ne vois oikeesti päästä aika pitkälle näissä kisossa. Onks niillä? Kyllä ne on vissiin sitä potentiaalia kumminkin on. Yllättää melkein kenet vaan. Onhan siellä siis sillä tavalla, jos katsoo, jos lähdetään silleen päinvastaisesti reverse-suunnassa, eli hyökkäykset ensin, niin kyllähän täällä niin kuin on semmoista nimeä, että tulosta ja tuhoa voi tulla. Ja jos taktiikatkin on vähän paremmat kuin Maradonalla 2010, joka oli sitä, että Messille pallo ja muut väistää Messiä, niin kyllä tuossa on semmoista pelikaveriakin Leolla, että sieltä voi tulla aikamoinen tulos. Ja Higuainit ja Dybalat ja Agüerot. Ja tietysti Di Maria kokeneena kanssa tuo siihen vielä varmaan semmoista ihan johtajuutta jopa niin kuin heille sinne. Et toi osasto on kyllä niin kuin väittäisin, että ehkä yksi kisojen kovimmista. Siitäkin huolimatta, että muu Mauro Icardi ei siellä ole mukana. Niin, olisiko sen pitänyt olla siellä? Niin, tämä onkin mielenkiintoinen kysymys, koska tämä ei ole nyt mitään faktatietoa, mutta olen tässä lueskellut ja kuullut vähän juttua, että Icardista ei ihan super paljon tuolla maajoukkueessa tykätä, ja tämä olisi vähän vaikuttanut sitten myös tähän, että Sampaoli ei välttämättä halunnut ottaa edes sellaista pientä riskiä, että olisi sellaista minkäännäköistä myrkyllistä ilmapiiriä sinne joukkueeseen. Että. Ja kumminkaan nyt ihan sellaista supertähdestä nyt ei kumminkaan kyse, että siinä mielessäkin voi jättää pois, että ei niin kuin kaada tuosta varsinkaan hyökkäyspäästä kyllä niin kuin mitään potentiaalia sinänsä, vaikka varmasti hyvä lisä olisi ollutkin. Niin, kyllä tuossa niin kuin, jos miettii noita niin kuin ihan puhtaita strikkeripelaajia, vaikka nyt tietysti osa on sitä mieltä, että silloin kun on tosi paikka, niin Higuain ei saa niin sanotusti vietyä hommaa loppuun asti, mutta kyllä se on kova kaveri, ja sitten vielä meikäläisille rakas Sergio Kun Agüero siihen. Ah niin, mähän unohdin koko Agüero. No, kerrotaan tietysti just siitä hyökkäyspäästä kyllä paljon, jos meinaa niin kuin Agüerokin unohtua. Niin, että kyllä niin kuin, että tohon osa-alueeseen se ei kyllä mun nähäkseen niin kuin nämä kisat ei ainakaan voi kaatua. Tässä sitten se keskikenttä puolustus. No, keskikentällä on ehkä vähän se, mulla on sellainen pieni kysymysmerkki siihen tavallaan nimenomaan siihen keskustaan, ja ehkä just siihen, että saadaan se koko joukkueen niin kuin linkattua yhteen, että puolustus ja ettei jää niin kuin pitkiä välejä, että oikeasti se soljuu se peli, niin jos siellä, no Lukas Vilja nyt on varmaan sellainen niin kuin aika lailla niin kuin ankkuripelaaja, että se sillä lailla huolehtii kyllä siitä tasapainosta, mutta mun mielestä tässä niin kuin joukkueen linkkaamisessa yhteen, niin Ever Panenkalla on kyllä niin kuin aika valtava rooli ja vastuu niin kuin siinä mielessä, että en tiedä, katteliko sä yhtään noita Sevian pelejä tällä kaudella nyt tuossa pudospelivaiheessa. Joo, kyllä mä nyt taisin ne molemmat Manu Sevian matset kyllä kattoa. Että se Panenka vähän vaikutti sellaiselta, että välillä tulee jotain ja sitten aika usein vähän sellaista, että ei tule juuri mitään. Että. Joo, kyllä Panenka on aika vahvasti sellainen mielialapelaaja vieläkin, vaikka se on nyt tietysti iän myötä pikkasen päässyt siitä irtikin tästä
niin kuin hittämishommasta, mutta on sitä edelleen. Ja niin kuin jo, mutta jos hän pystyisi pelaamaan niin kuin ehjät kisat silleen, että ne syötät sinne kärkipäähän löytää, ettei joudu tyyliin, Messi tulee hakemaan just sieltä keskikentältä, niin palloa jalasta silleen, että antakaa nyt tuonne mulle hyville paikoille palloa, niin kyllä sitten niin kuin Argentiina on kova, kun tuolla puolustuksenkin suunnalla, niin löytyy kuitenkin johtajaksi sitten Nicolas Otamendia ja näkö Mascheranokin on vielä ilmeisesti kyllä mukana, Joo, mutta en taitaa tiedä. olla, joo. Niin, sitähän siellä maalivahtipuolellahan tuli mun mielestä ainakin aika iso takaisku, kun tosiaan Sergio Romero, eli kiistämättä maailman paras kakkosmaalivahti, niin loukkaantui. Mä itse asiassa ihan varma, mikä sille muuten itse asiassa tuli. Nyt täytyy sanoa, että en minäkään kyllä nyt osaa tohon sanoa. Joo, no mun tämän varmaan enemmän pitäisikin tietää, mutta tosiaan joku isompi loukki tuli ja tosiaan kisat jää väliin ja siellä vissiin kalju niin sanotusti taitaa kiiltää sitten kisoja aikana maalilla. Kalju kiiltää Willy Caballero tai Wilfredo Caballero, niin kuin sen näkyy näköjään täällä kokoonpanoissa lukevan, niin, niin Willy on siellä ja sitten täytyy sanoa, että mä oon itse asiassa ollut vähän yllättynyt, että hän on monta vuotta ollut silleen, että häntä ei näkynyt maajoukkueessa, kun mun mielestä hän on kuitenkin ehkä Romeron ohella ollut aika montakin vuotta sellainen kassari argentiinalaisesta Euroopassa, joka on kuitenkin tehnyt ihan hyvää tulosta, mutta luin kautta kuulin sellaista juttua, että hänellä olisi tuossa joku vuosi sitten ollut pikkasen ongelmia Argentiinan veroviranomaisten kanssa, jonka takia sitten kaikki mahdolliset visitit Argentiinaan ja tällaiset asiat, niin olisi sitten jätetty vähemmälle. Et en tiedä, onko se sitten vaikuttanut hänen myöskin maajoukkueen mahdollisuuksiinsa, mutta ilmeisesti nyt on ainakin semmoisessa kunnossa asiat, että uskaltaa mennä maajoukkueen paitaan. Että. Niin, et ei se varmaan tuohon maalivahtipeliin nyt sinällään kaadu, ei nyt varmasti niin mikään kisojen parhaimpiin veskoihin lukeutua, mutta ei nyt varmasti mikään huonoinkaan. Että. Eihän huonoa, että pystyy kyllä niin kuin ottamaan se game savereitäkin parhaimmillaan, mutta sitten taas aina ei ole ehkä ihan se siinä mielessä paras päivä. En nyt tarkoita mitään sellaista niin kuin, varsinaista imurointia, mutta sitten on vaan niitä sellaisia päiviä, että ei niitä ottelun pelastajia sieltä ei vaan sitten tuu. Mutta sitten itse, jos tästä puolustuksesta vielä nopeasti sanon, niin lähinnä kiinnostaa toi, että miten Otamendi nyt, kun se on niin tottunut siihen pepipalloon siinä mielessä tuolla Cityssä, että niin kun on tavallaan niin paljon sitä pallohallintaa, ja hänkin on erittäin paljon pallossa. Ja mä en usko, että Argentiina nyt kuitenkaan alkaa sillä tavalla pelaamaan, että niin kun, mä jotenkin luulen, että Argentiina pelaa kyllä sillä tavalla suoraviivaisemmin, siis että he yrittää saada sitä palloa mahdollisimman paljon sinne kärkeen. Ja toki nyt Citykin on siihen pyrkinyt, mutta siis vaan se tapa, että miten City sitä teki, niin Otamendi oli erittäin paljon pallossa. Ja musta tuntuu, että hän tykkäsi, hän nautti siitä tässä toisella kaudella. Että mielenkiintoista nähdä, että miten vaikuttaako pelaamiseen, mitenkä. Joo. Mites sitten, no ite mä nyt pidän ainakin Argentiinaa kohtuullisen selkeänä suosikkina tai ykkössuosikkina tossa, mutta sitten nämä kolme muuta on sitten aika auki mun mielestä. Islanti, Kroatia ja Niger. Mennään taas silleen, että mikä sun mielestä näistä olisi, pääsee toisen. Tämä on oikeasti tosi paha, koska omalla tavallaan mun tekisi mieli sanoa, että Kroatia, mutta sitten taas kun mä tiedän sen, että minkälainen niinku fyysinen potentiaali ja nuori joukkue toi Nigerian superkotkat on, niin mä arvon nyt tosi, tosi vahvasti kyllä niiden kahden välillä, että kenet mä niinku itse... Yeah. Itse lykkäisin siihen kakkoseksi. Ja niin kuin sanottu, niin vaikka mä nyt en tuossa Islantia maininnut, niin
sanoin kuitenkin tuossa, että erittäin tiukka lohko, että kyllä hekin sillä omalla futiksellaan niin pystyvät tästä kyllä jatkopaikan naaraamaan. Mutta kyllä mä ehkä kumminkin sanon sen, että kyllä se Kroatia sieltä nyt sit Modricin kokemuksella ja kumppaneiden kokemuksella, niin he painaa tästä just ja just jatkoon. Joo, kyllä mä itse on kyllä samoilla linjoilla, ja Kroatia itsellä on aina ollut sellainen symppis joukkue sieltä 98 vuoden kisoista, Davor Sukkerit, niin niistä vuosista asti on ollut kyllä sellainen musta hevonen, että paljon taitoa löytyy, mutta harvemmin nyt sitten kovin pitkälle ovat kyllä se 98-kisojen jälkeen kyllä päässeet, mutta mitäs siellä Kroatiassa tosiaan keskikentällä on aika kovaa Modricia ja Rakiticia. Joo, siis kyllä heillä niin kuin se sanotaan, että se konehuone, vaikka eivät ole enää mitään nuoria poikia silleen, että kyllä niin kuin se pelinäkemys, mikä sieltä löytyy konehuoneesta, niin väittäisin, että se on yksi kisojen niin kuin kovimmistakin melkein jopa, että siinä mielessä heillä ei ole hätää. Sitten taas mä rupean miettimään sitä, että niinku, onko se sitten kuitenkaan, sieltä ei löydy tällä hetkellä sellaista aivan Davor Sukkerin vertaista numero 9, että se on vähän ehkä semmonen, että vaikka sieltä keskikentältä tuolla porukalla tulee myös sitä maalintekopotentiaalia Ivan Perisitsi ja kumppaneiden muodossa, niin että onko sitten Mandzukicista ja Kramaricista niinku tekee niitä maaleja. Okei, siellä on myös Kalinic, joka, mitenhän se vastuu meni Milanista tuossa loppukaudessa. Musta tuntuu, että Kalinic tuli aika usein, kun mä kattelin Milanin pelejä, niin se tuli vaihdosta kentälle. Et se ei ehkä ollut ihan ykkös choice kuitenkaan siellä Milanissa. Yeah. Mä kattelin tuosta, että se on Kramaricille kuitenkin annettu tuo numero 9, että kyllä se viittasi musta siihen, että Kramaric on se, joka se niin kun pitäisi sit ne maalit ehkä, niin, tai olla se ykkös choice niin sanotusti. Niin, se on aina, miten paljon noihin sitten pystyy noihin numerovalintaan. Kyllä ne aina vähän sinne kumminkin viittaa, että se on se 9 on se ykköstrikerin numero. Että kyllä sitä varmasti jotain voi kyllä päätellä. Sitten taas toi puolustus heillä, niin mulla on vähän silleen, että miten se niin kuin sitten nämä, toki siellä on laadukasta kaveri, vaikka Lovrenille nyt aina välillä vähän on meilläkin sillä memeilty ja en tiedä naureskeltu, mutta vähän silleen tuolla Rimasetä kanavalla, niin onhan hän kuitenkin kokenut ja laadukas puolustaja siinä mielessä omalle maalleen, että hän on varmaan, veikkaisin tuosta kuitenkin se johtohahmo, että kuka siinä sitten, onko se Vida sitten hänen topparipari siinä, siinä, että vähän, se on ehkä vähän sellainen kysymysmerkki kuitenkin, että miten kestää. Supasits kuitenkin mun mielestä ihan hyvän luokan maalivahti, että siitä en epäile. Aivan. Mitäs Nigeria? Sä kovasti sitä nyt myit niin sanotusti, että mikä se nyt sitten on se nuori voima, niinkö? Niin, kyllä mä tykkään tosta, että tossa tiimissä on paljon liikkuvia ja nimenomaan vahvoja pelaajia. Se, mikä mulla ehkä on sellainen pieni niin kun, sit kysymysmerkki taas tohon, että kuka tuossa tiimissä on niin kun se oikeasti se tavallaan sellainen liideri, koska mä veikkaan, että se kapteeni tulee tällä hetkellä olemaan sitten John Obi Mikel, ja onko hänellä nyt kuitenkaan sitten, onko se nyt ihan sellainen liiderihahmo? Mulla ei koskaan Chelsea-ajoista jäänyt kuitenkaan ihan semmoista mielikuvaa niin kuin Obi Mikelistä, että hän olisi sellainen herra, joka niin kuin ottaisi homma haltuun, että mua ehkä tuo johtajuus tuosta kaikista eniten mietityttää tämän superkotkien kanssa. Niin, että kestääkö nuorilla pojilla pakka kasassa? Niin, katso
hyökkäyssuuntaan, niin siellä on Iheanacho ja Ivopi, jotka ei kyllä kieltämättä ilmeisesti, tai seuraajoukkuessaan ei ole ollut niin ihan supervireessä sillä lailla, mutta ymmärtääkseni he on kuitenkin ollut tällaisia pelaajia, jotka maajoukkuepaidan päälle pukiessaan sitten, niin on löytäneet sitä maalivirettä. Ja Ivopin kohdalla jopa niin kuin tälleen, että siellä on memeilty Twitterissä, että voisitteko te lähettää ton Ivopin meille takaisin, ja te voisitte ottaa tämän Arsenalin Ivopin niin kuin sinne maajoukkueeseen. Näin. Että näin, mutta nyt mulle tulikin ihan valtaisa yllätys. Mä nimittäin rupesin katsomaan tätä Nigerian maalivahtiosastoa, ja onko Eneyama näköjään, onko hänellä joku loukki, vai onko hän peräti lopettanut maajoukkueessa, koska Eneyama ei ole siellä nyt tolppien välissä. Joo, kyllä siellä ainakin tuossa viimeisessä Englantia vastaan siinä ysteriottelussa oli se joku muu herrasmies kyllä ainakin, että en tiedä, onko sitten jo Eniamalla niin paljon ikää, että ei enää majuhommat ole se juttu. Ja ilmeisesti myöskään itse asiassa toinen veska, jonka olisin kanssa ihan nimen kanssa tiennyt, eli Carl Aikimi, joka on Wolvesin maalivahti, mutta hänellä ilmeisesti tällä hetkellä leukemia hoitoja. Aha. Hoitoja saa, että hän ei pystynyt sitten pelaamaan, niin nyt sit ilmeisesti tällainen kaveri kun hetkinen, mites toi menee, Iketsuku Esenwa on ilmeisesti nyt se kaveri, joka sitten palloja siellä torjuu. Joo. Laittaisin kyllä tohon, mä ehkä pikkasen haluan kyllä peruuttaa tästä mun ennustukset, kun mä olin jotenkin ihan silleen, että kyllähän siellä nyt joko Eneyama tai Ikeme on maalissa, mutta hyvinpä minäkin näköjään taas tiesin, että, mutta ehkä vähän otan nyt pakkia tästä. Niin, että se voi olla sellainen aika iso kysymysmerkki sitten se veskapuoli. Jep. No, mitäs sitten se Islanti? Kaikilla varmaan on parhaiten viime EM-kisat mielessä ja Englannin tiputtaminen. Onko niillä? Sanoit, että jonkunlaista potentiaalia ainakin voisi olla jatkoa. Niin, tai ihan siis puhtaasti sieltä, kun musta tuntuu, että Islanti on ehkä niinku tämän kisojen maajoukkoista niinku yksi eniten semmosia, jotka niinku, jossa jokainen pelaaja tietää tasan tarkkaan, että mikä mun tehtävä tässä niinku on. Ja jokainen tietää niinku sen, että mitä valmentaja odottaa ja tietää sen systeemin tasan tarkkaan. Haetaan niitä erikoistilanteita Sigurdssonille, niin haetaan niitä pitkiä rajaheittoa erikoistilanteita ja yritetään sillä niin kuin sitten vahingoittaa vastustajaa. Ja musta tuntuu, että ei välttämättä niin kuin kovin monet maat ainakaan EM-kisoissa ollut siihen jollakin tavalla valmiita, mutta onko nyt sitten nämä maat, kun on pitkään tienneet, että Islanti on tässä lohkossa, niin onko tähän varauduttu nyt jollakin tavalla, että tämmöistä peliä sieltä tullaan näkemään. Niin, ei se varmaan luisi ainakin, että tässä kohtaa ei enää hirveän yllätyksenä voi tulla, että miten Islanti tulee pelaamaan. Että. Mä jätän pienen oven sille auki nyt, että he voivat sitä kakkospaikasta taistella, mutta kyllä mä tosiaan sen laitan siihen samaan kaksikkoon kuin sinäkin, että Argentiina ja Kroatia tuosta jatkavat sitten eteenpäin. Joo. Sitten E-lohko. Brasilia, Sveitsi, Costa Rica, Serbia. Tässäkin taitaa olla aika selkeä ykkönen. Niin, Brasiliasta tuossa jonkun verran tarinoiden puolella jo puhuttiinkin, niin kyllä Brasilia on aina sellainen joukkue kisoissa, joka ihmisissä herättää tunteita ja toivovat näkevänsä sitä samba-futbolia Brasseilta. Ja kyllä mä nyt kovin ihmeenä pitäisin, jos tästä lohkosta ei mennä ykkösenä jatkoon. Että kyllä heillä sen verran laatua tuossa on, että jokainen näistä vastuksista on voitettavissa ihan varmasti. Joo, Brasilia tuntuu kans etukäteen aika sellaiselta vähän Ranskan tyyliin
tasapainoiselta joukkueelta, että ei varsinaisia sellaisia ehkä heikkoja kohtia ole etukäteen. Kyllä, kyllä joo. Sieltä löytyy jokaiselle osa-alueelle kyllä kovaa tekijää. Musta tuntuu, että aikaisempina vuosina nyt, niin kuin sanotaan, edelliset arvokisat ja olinko ehkä jopa 2010kin vähän tämmöistä ongelmaa, että semmoista niinku ihan tiukinta ysipaikan pelaajaa, sitä Ronaldon seuraajaa ei niinku oikein oltu löydetty sinne. Ja nyt olisi kuitenkin niinku Firminoa ja Jeesusta, Gabrieli Jeesusta tarjolla vähän semmoiseksi ysipaikan pelaajiksi sinne, että nyt sillekin osa-alueelle olisi niinku kovaa ukkoa. Niin, kyllä sitten on tainnut vähän puuttua sellainen, että nyt on kumminkin noin just kaksi on kumminkin, no Englannia tietysti, kun maailman yhissä isoimmissa seuroista, niin siellä kumminkin avauksen ukkoja, niin. Eikö se kumminkin se Jeesuskin siellä Cityssä on aika paljon avannut nyt viime kauden aikana? On avannut, toki siihen vaikuttaa myös se, että Aguero on ollut nyt uransa, ei sano loppuaikoina, mutta sanotaan viime aikoina urastaan, niin on ollut jonkin verran loukkaantumisherkkää, niitä on tullut kuitenkin aina silloin tällöin, niin kyllä se on, Jeesus on pikkuinen alkanut kasvaa siihen rooliin, että en voi olla ison joukkueen niin kuin ykkösenä numero 9 paikan pelaajana, ja musta tuntuu jopa niin kuin jännästi, että hän on maajoukkueessa ajoittain ollut jopa vielä parempi, mitä City-paidassa, että ainakin karsintoja aikaa oli, mutta taas tämä viimeisimmät treenipelit ei välttämättä mennyt, ainakaan se Kroatia-peli, mitä itse katselin, niin ei oikein Jesusilta luonnistunut, mutta se on, hänen pitää ehkä sitten yrittää käsitellä ne paineet, että siellä on kuitenkin Firmino haastamassa, jos ei maalit uppoa. Kyllä se varmaan voisi ainakin etukäteen ajatella, että Brasilialla se vasen laita tulee olemaan se syömähammas, että siellä on sekä niin, ystävien kesken Reimaari, eli Neimaari, ja sitten tietysti Marsella siellä varmaan aika kovaa hyökkäystukea antaa samaan tyyliin, mitä Realissa. Että. Niin, mitenkäs tämä meidän rakas lehkerisetä nyt sanokaa, että eihän se Marsella ole mikään vasen pakki ole, että se on joku aivan muu. Näin. Mutta joo, todellakin, ja itse asiassa toi oli yksi mielenkiintoinen pointti, kun mä pohdin sitä tuossa, että siellä on toiseksi LB:ksi valittu Filipe Luis, kun mä ensin olin silleen, että no miksei se Alexandro, miksei se ole kisakoneessa, niin sit mä rupesin kelaamaan sitä, katsoin, että onko siellä nyt manageri ollut fiksu ja lähtenyt kenties hakemaan vähän niin kuin toisen tyyppistä optioita. Jos tuleekin sellainen tilanne, että se vasen laita pitääkin saada tukkoon, niin siellä on kuitenkin sitten niin kuin nyt Filipe Luis, jonka voi heittää siihen sitten paikalleen. Kyllä. Kun taas Alexandro olisi ehkä ollut mun mielestä aika lailla niin kuin Marcelon tyylinen pelaaja siihen vasemmalle. Mites sitten se puolustuspää, joka sitten viime kisoissa niin sanotusti vähän suli Saksaa vastaan, että löytyykö sieltä nyt vähän niin kuin ainakin enemmän laajuutta, koska siihen se nyt vähän osittain tietysti kaatui silloin, kun se Thiago Silva oli siitä poissa, että onko siellä nyt sitten vähän kovempaa kaliberia vai mitenkä? Onhan tuolla Miranda tuo sinne kokemusta. Mä itse luulen, että se avauksen pari on kyllä Thiago Silva ja Miranda. Sitten tietysti Marquinhos on mukana myös tiimissä tuomassa sitä laatua, että jos tarvitaan ehkä vähän sellaista vielä Mirandaakin, niin pelaavampaa topparia, niin Marquinhos ehkä jopa niin kuin näistä toppareista. Okei, Thiago Silva nyt on aivan huippu kyllä monella peliosa-alueella, mutta Marquinhos on vähän sellainen pelaavampi toppari ainakin mun nähäkseni, että pallo varmaan ja näin. Joo, että siellä nyt olisi ainakin kolme kovaa, että jos joku nyt sattuu olemaan sivussa, niin se ei sitten ihan menisi ehkä paletti niin sekaisin, mitä viime kisoissa. Niin,
tuonne oikealle laidalle. Mä en itse asiassa, täytyy sanoa, että mä en näiden kaikkien kavereiden pelipaikkoja tästä puolustuksesta edes tiedä. Mun mielestä tässä niinku RP-paikalla, niin täällä on tää Man Cityn Danilo, jonka mä nyt itse heittäisin tuossa niinku RP-paikalle avaukseen, mutta sit mä en oikein tiedä, että kuka hänen niinku kakkosmies, onko se tää Fagneri sitten tässä vai kuka stunttaa RP-tonttia, mutta ehkä me näemme sen kisoissa. Joo, kyllä se varmaan se Danilo siellä ykkösvaihtoehtona kyllä on. Joo, ja maalivahtitilannehan nyt on Brasseilla aivan järjettömän hyvä, koska siellä on kaksi aivan Euroopan huippumaalivahtia. Tai Euroopassa pelaavaa. Niin, kyllä mä luokittelisin kummatkin aika kovan tason kassareiksi kyllä Euroopassakin. Niin, tarkoitin sitä, että niinku, ei eurooppalaista, vaan Euroopassa pelaava. Aivan, aivan. Sanoinko mä Euroopassa? Jaa, okei, anteeksi, tuli. Se oli tämä pieni saivartelu tähän, mutta no niin, hän, hyvä, kaikki se ymmärretään nyt kyllä. No niin, hyvä. Nyt ei tarvitse kenenkään kommentissa. Niin, ei tarvitse viisasta. Aivan, sä hoidit sen. Joo, mä hoidin sen tässä. niin, Allison ja Ederson tosiaan, niin on molemmat kyllä huippukassareita sekä shotstoppereina että jalallakin löytyy sitten osaamista. Ja kyllä mä väittäisin, että Allison tuosta kuitenkin, kun hän on vetänyt karsinat, niin kyllä Allison vetää sitten kanssa kisatkin. Mitäs sitten muut lohkon joukkueet? Sveitsi, Costa Rica, Serbia. Tämä on itse asiassa tavallaan niin kuin tämän muun osion osalta niin sellainen lohko, että vähän hankala sillä lailla sanoa, koska mä sanon serbeistä sen, että mun mielestä niillä on edelleen, vaikka niillä on paljon kokeneita pelaajia löytyy sillä lailla ryhmästä, niin siinä on vähän sellaista slaavilaista mentaliteettia niilläkin aina, että jos vaikka sanotaan, että jos kisojen ensimmäinen peli menisi vaikka niin kuin jotenkin niin kuin penkin alle, niin mä en tiedä yhtään, että miten toi tiimi niin kuin reagoisi mahdollisesti sellaiseen tilanteeseen, vaikka siellä on Branislav Ivanovicit ja Nemanja Matićit ja sitten ehkä tällaisena niin kuin nuorempana tähtipelaajana niin Sergei Milinkovic Savitsit siellä niin kuin kokoonpanossa, niin en kyllä tiedä, että miten tämä porukka sitten vastoinkäymisiin reagoi. Voisiko se olla vähän sellainen, niin kuin sitten, mä en tiedä miten toi pelijärjestys menee, että kuka siellä on sitten ekassa pelissä vastassa, että onko se sitten vähän sellainen, että sen mukaan sitten menee, ratkaistaan tietyllä tavalla Serbian kisat, että jos eka peli menee vähän miten menee, niin sitten pakka hajoaa. Niin, ehkä se on vähän sellainen kutina, mikä mulla serbeistä on. Ja itse asiassa tästä tuli yksi pointti, kun mä mietin tätä podcastia niin kuin etukäteen, niin se on aika hurjaa, että jos olisi Jugoslavia edelleen kasassa, niin siellä olisi kyllä tähänkin tiimiin niin kuin heittää kovaa ukkoa, että sieltä tulisi Montenegrolta, tulisi Jovetic tähän tiimiin varmasti, ja Tsekoki olisi varmaan aika lähellä tätä tiimipaikkaa. Mm. Mutta Jugoslavia nyt ei... Oliko muuten viimeisen kerran Jugoslavit silloin 98? Se taisi olla, joo. Tuli just mieleen, että taisi olla viimeiset. Dejan Stankovic siellä. Kova ukko Stankovic. Kyllä. Mut joo, niin kyllä tässä taitoa tässä tiimissä on. Ja sähän nyt Matićin tiedät oikein mainiosti, mitä hän tuo tiimiin. Että kyllä siellä niinku löytyy osaamista paljonkin, mutta tosiaan mielenkiintoista nähdä, miten kestää henkinen kantti. Niin. Mitäs sitten Sveitsi? Sveitsi on sellainen tiimi, että mä kyllä omalla tavallaan mun tekisi ehkä mieli nostaa sitä sitten niinku kakkosjatkajaksi. Siellä kuitenkin on paljon kokemustakin pojilla jo, ja siellä muun muassa Xhaka tuolla keskikentän sydämessä sitten pyörittelee sitä
konehuonetta. Toki hän on paljon saanut tota, arsenaaliskritiikkiä, että ei ole ehkä ollut ihan niin hyvä kuin mitä hänestä odotettiin kasvavan sinne Pohjois-Lontooseen, mutta tota, kyllä mä edelleen sanon, että jos siinä on oikeanlaiset pelaajat ympärillä, niin Xhaka on todella hyvä siinä keskikentän sydämessä. Ja sitten taas puolustusta katsoo, niin siellä on itse asiassa vapailla papereilla Arsenaliin siirtynyt Stefan Listainer on siellä tota, Ah, niin joo, aivan. tuomassa kokemusta. Ja sitten on myös Ricardo Rodriguez ja Fabian Schärit. Tämmöistä kyllä siellä niin kuin toi osasto on kunnossa. Ja kärkeenkin löytyy sitten Breel Emboloa ja Sheridan Shaqiri, joka tietysti tulee ehkä vähän enemmän laidalta iskemään, mutta et kyllä niin kuin tuossa tiimissä. Sillä on aika tasaisen kuulo, että löytyy monta sellaista laadukasta, ei ehkä ihan sellaista huippua, mutta laadukasta pelaajaa. Ja maalissa kuitenkin sitten Jan Sommer, että tota, hänkään ei mikään, ei anteeksi, vai onkohan siellä itse asiassa, siellä on taitaa olla myös sellainen tilanne, että siellä on kaksi kovaa, kumpihan noista, mitä veikkaat, Roman Pyrki, Jan Sommer. Niin, taitaa ne aika kovia ukkoja olla mukana. Mukana molemmat. Et kyllä mä ehkä niin kun, no itselle ehkä nimenä Sommeri on kyllä tutumpi, mutta en tiedä kyllä miten on pelannut. No siellä on sit vähän samanlainen tilanne kuin Brasseilla, että et maalivahtitilanteeseen ei ainakaan kaadu. Mutta tosiaan niin kyllä mä lähden tästä sanomaan, että Sveitsi tästä jatkaa Brasilian kanssa eteenpäin, mutta onhan meillä sitten vielä Costa Ricakin siinä. Niin, mitä Costa Rica, onko se ihan vaan Navas maalissa ottaa kaikki pallot kiinni ja sillä mennään vai? En mä nyt ihan niin pitkälle menisi, mutta tietysti tässä on vähän se, että tässä alkaa olla näillä, ketkä esimerkiksi edellisissä kisoissa oli tosi avainpelaajia tota, Costa Ricalle, Bolanios ja no okei, Borges on vasta 30, mutta niinku Bolanios on 34 ja tota, Brian Ruissikin on 32 jo, ja että alkaa olla vähän ikää tiimissä. Toki siellä on sitten Joel Campbell ja muun muassa kärki paikoille, että Arsenalissakin hän ei taida enää olla siellä kirjoilla, mutta ei kun näyttäisi, että hän on edelleen kirjoilla Arsenalissa, mutta ei ole kyllä moneen vuoteen, taitaa olla vähän lainakierteellä siellä. Että. Mutta tota, vähän mua ehkä huolettaa, että onko siellä ne avainpelaajat vähän niin kuin past it. Tietysti. Niin, että olisi sitten ne viime kisat ollut se heidän kisat. Että. Mutta ollaanhan me kaikki nähty, että mihin Keylordi pystyy, että tota, Keylordi. Voi kyllä ottaa semmoisia torjuntoja, että vaikka yläkerta pystyisikin tekemään vaan jonkun yhden maalin, niin että Costa Rica voi hyvin voittaa pelejä tota 1-0, 2-1 tai jotain semmoista, että tota, et, ei he nyt ihan vailla mahdollisuuksia niin kuitenkaan tästä ole. Aivan. Joo, mä ehkä veikkaisin, että Serbia menee kakkosena, mutta Sveitsi on kyllä. Se on kyllä erittäin potentiaalia myös, mutta mä ehkä itse kallistun etukäteen enemmän sen Serbien puolelta tässä, mutta kyllä se prassit varmaan se ykkönen kyllä tulee olemaan. Joo, siitä on kyllä kovin yllättynyt kanssa itse, jos näin ei käy. Mutta. Ja jos nyt vähän mennään sitten samalla tänne F-lohkon puolelle, niin jos ei, tai niin kuin todennäköisesti aika kova vastus on tulossa sitten sen ton Brasilian lohkon kakkoselle, koska täällä F-lohkossa on sitten tällainen muu on Saksa, ja mukana on tietysti Meksiko, Ruotsi ja Etelä-Korea. Tämä on kieltämättä vähän sellainen lohko, että se tulee niinku se parrasvalo ja fanfaari, ja sitten siinä on se, että Saksaa! Ja sitten tulee niinku vähän pienemmillä teksteillä silleen, että Meksiko, Ruotsi ja Etelä-Korea. Niin, aivan. Eikö tämäkin tota, ole aika saman tyyliin kuin tuo edelleen, että
yksi iso ennakkosuosikki lohkovoittajaksi sitten muut vähän tasaisemmin. Joo, ja jollain kierrolla tavalla mä annan tässä niin kuin jopa Saksalle vielä vähemmän mahdollisuutta kompuroida, koska jotenkin musta tuntuu, että se saksalainen mentaliteetti on niin kuin semmoinen, että siellä niin kuin oikeasti lähdetään siitä, että nyt vaan pelataan silleen niin kuin peli kerrallaan ja otetaan se lohkon ykköspaikka, että mä oon niin kuin todella todella yllättynyt, jos ensimmäisellä pudotuspelikierroksella vaikka nähtäisiin Brasilia Saksa, niin mä olisin kyllä erittäin yllättynyt siitä asiasta. Mikäs se Saksa nyt sitten, minkälainen erilainen joukkue kuin viime kisoissa? Siihen lähtee vertaan. Niin, onhan sieltä paljon kokemusta tietenkin jäänyt pois, ja ehkä sekin nyt on yksi iso kysymysmerkki, että Neuer nyt ei hirveästi jalkapalloa ole pelannut tällä kaudella. Mikä se tilanne itse asiassa? Oletko lukenut mitään? Että miten tämä meinataan nyt niin kuin tehdessä? Kyllä se vissiin, mä mun mielestä just luin, että se oli viimeisimmässä ystävyysottelussa ollut maalissa. Että kyllä se vähän ehkä siihen viittaa, että nyt koittaa sille mahdollisimman paljon saada peliminuutteja alle ja toivoo, että se sillä pelituntumalla sitten kisatkin menee. Niin, kyllä toki hän on tietysti sen tasoinen kaverikin, että jonka kanssa uskaltaa ehkä lähteä niin kuin kokeilemaan tai tekemään tällä tavalla, mutta kyllä mä silti näkisin, että se ehkä ihan pieni semmoinen kysymysmerkki kuitenkin on, ja itse ehkä olisin, jos olisin manageri, niin olisin ehkä lähdössä niin kuin Ter Stegenin kanssa kisoihin, mutta joo, tai kyllä, niin kuin, kyllä se mullekin vähän jotenkin tuntuu hassulta, että kuinka loistava maalivahti Neueri on, niin siitä huolimatta, kun se nyt on kumminkin erittäinkin laadukkaita varaukkoja niin sanotusti tarjolla, niin on se pienimuotoinen tietysti riski. Toki jos ajatellaan, että Saksa nyt aika varmasti tuosta lohkosta joka tapauksessa ykkösenä pääsee jatkoon, niin ehkä sitä voi vähän niin katella siihen alkuun, että miten sitten Neueri kisavire sitten on, että jos se tuntuu, että ei oikein hommas kulaa, niin otetaan sitten sitä Ter Stegenia sitten vaikka sieltä tilalle. Niin. Kyllä toi niin kun sit taas, jos katsoo Neueristä niin kun kentällä eteenpäin, niin kyllä toi puolustus siellä kuitenkin löytyy tosiaan Jerome Boatengia ja Mats Hummelsia, ja laitapakitontille Kimih on varmaan oikealla, ja onko nyt sitten Hector vai Plattenhardt sitten LP vasemman laitapakin tontilla, niin sitä en tiedä, mutta kyllä tuossa niin kuin, siellä on muuten toppareista vielä Niklas Syyle todennäköisesti vielä penkkimiehenä, että kyllä se aika kova on toi puolustuksen sydän. Kyllä. Mitä sitten hyökkäyspää? Siellä ei ole enää ei voida luottaa siihen, että Kloose siellä käy pistämässä verkot tötterölle. Kukas siellä nyt sitten, onko se Werneri vai kuka siellä sitten laittelee niitä palloja häkkiin? Niin, musta tuntuu, että nämä tulee olemaan sellaiset kisat, että nyt tarjotaan niin kuin Timo Wernerille ehkä vähän niin kuin sellaista, mites mä nyt sanoisin, mahdollisuutta, että otappa nyt se Saksan ykkösstrikerin paikka niin kuin haltuus tässä. Et tietysti sit siellä on kokemusta, on Mario Gomez mukana tällaisena ihan strikerin paikan pelaajana. Se täällä ollaan tässä kohtaa, että Mario Gomez. Mario Gomez. Cha-cha. Mutta kyllä mä näkisin, että jotenkin mä näen, että Löövin suunnitelma on oltava se, että nämä on niin kuin vähän sellaiset Wernerin breakout-kisat nyt niin kuin maajoukkueessa. Siihen luotetaan ja toivotaan, että onko se on kuinka nuori se? Werneri on, mitähän se nyt on? No ei se on se kuitenkin yli 20, jo, 21 tai 22 ehkä. No, kumminkin voidaan vielä nuoreksi luokitella, että
Kyllä, kyllä. Nuori Kyllä. poika nousee kovassa paikassa sitten loistoon niin sanotusti. Joo, sitten toi keskikentän tai niinku ehkä laita valinnoista niin eniten aiheutti kohua se, että Man Cityn loistavan kauden pelannut Leroy Sané jätettiin sitten lopullista kisaryhmästä rannalle, ja siitä on jonkun verran keskustelua ollut, ja itse kuuluin ensin kyllä tähän ryhmään, että oli vähän sille, että no mitäs hittoa, koska Marco Roicella ainakin mun käsittääkseni on takana aika rikkonainen kausi, että hän on vasta niinku tyyliin kuukauden tai puolitoista kuukautta niinku ollut ymmärtääkseni aktiivisesti takaisin pelikentillä, että sillä niinku pieni riski, vaikka mä olisin ehkä itsekin ajatellut, että Roice olisi varmaan ollut se ykkösmies, mutta sitten toi Julian Branttikin otettiin tiimiin sitten vähän niin kuin ilmeisesti Liiroin sijasta, mutta kun mä vähän luin tästä asiasta, niin ilmeisesti se on vaan mennyt niin, että Sané on vaan niin kuin ollut maajoukkoissa ihan käsittämättömän huono. Että se ei näytä ollenkaan samalta pelaajalta ilmeisesti. Mä en ymmärrä, mistä se voi johtua, että tarvitsisiko se Pepin sinne vai mikä siinä on sitten, mistä on kiinni. Mutta Brandt tosiaan Confederations Cup näytöillään, niin otti sitten Sanen kisalipun itselleen. Joo, ja voisi varmaan kuvitella vähän, että ehkä se laitapeli nyt ei ehkä sinällään ole välttämättä se Saksan ase. Että kyllähän siellä varmaan keskellä sitten crossit sun muut on ne pelin sielut tietyllä tavalla. Niin, ehkä kenties maailman ihan niin saksalainen Toni Kroos on kyllä. Se on hieno mies, käsittämättömän korkeat syöttöprosentit ja pelirytmitys ja potkutekniikka, niin kuin itsekin olet sanonut. Joo, kyllä mä Kroosia kyllä pidän ehkä potkuteknisesti ehkäpä maailman parhaana tällä hetkellä, ellei ihan nyt siellä joka tapauksessa kärjessä on kyllä hyvä kaikin puolin. Keskikentän sydänkin on siis kunnossa. Joo. Siellä. Mitäs sitten nämä kolme muuta sankaria täällä? Meksiko, Ruotsi, Etelä-Korea. Tämä oli myös vähän sellainen, että mä jouduin pikkasen raapiin päätäni osittain tietysti eri syistä. Yksi on se, että mä en oikein tässä... Vähän oli täitä, mutta siitä nyt sen enempää. Niin juuri. Täisampuutunut tuosta. Niin, vähän jo raapimaa päät. No niin, hyvä vitsi. Nyt on komediapuoli taas hoitettu, niin voidaan jatkaa. No niin, hyvä. No niin. Etelä-Korealla lähinnä ehkä vaan se, että mulla ei niinku... Toki heillä on ne tietyt tähtipelaajat siellä. Jolmin Son ja... Hetkinen, nyt hukku tää Augsburgin hyökkäävän keskikentän nimi. Olisiko ollut K sitten hänen nimensä, niin tällaiset tähtipelaajat lukuun ottamatta, niin jotenkin mulla ei ole oikein käsitystä, että miten nämä Aasian maalla pelaavat herrat sitten on siellä, tai minkä tasoisia he on, että tämä on aika arvotus mulle tämä joukkue. Niin, se on jotenkin Etelä-Koreasta jää vaan ne niiden omien kisojen sankariteot sieltä mieleen, että ei varmaan kyllä ainakaan sellaista ole kyllä odotettavissa. Että. Niin, se olisi kyllä aikamoinen temppu kyllä heiltä, jos se sinne asti pääsee, mutta varmaan tämä on ehkä just kun mä sanoin tuossa, kun kyselit ennen kuin lähtiin näitä lohkoja käymään, niin puhelin siitä tiimipelaamisesta ja siitä systeemin luottamisesta, niin tämä on ehkä paras esimerkki siitä, että on se tietty systeemi ja niin kun tehdään joukkueena duunia ja sitten toivotaan, että se riittää mahdollisimman pitkälle. Kyllä. Mä veikkaan, että jos ottaa saman tien tuosta tuo Ruotsin, niin ne on tietyllä tavalla ainakin vähän ehkä samanlainen. Että nyt kun sieltä on itse iso, niin nyt vähän lähtenyt muille maille, niin niilläkin on aika sellainen tiimipeliin vahvasti, no on ehkä aikaisemminkin ollut, mutta on sitten ollut se tähti siellä Latvassa, niin nyt on ehkä sitten vähän sellainen tasaisempi porukka.
Kyllä joo. Et se on kyllä mielenkiintoista nähdä tavallaan, kun Slatukin on jättänyt semmoisen aikamoisen tyhjön sinne. Et omalla tavallaan varmasti, että miten se niinku täytetään, koska onhan hän kuitenkin, vaikka hän on ollut maajoukkueessa joukkuepelaaja, niin jo pelkästään se persoona jättää aikamoisen aukon sinne. Kyllä. Mitä siellä, kuka sen, miten se täytetään se paikka. Mitä mä ymmärtän, niin aika hyvin ne on kyllä tainnut pelata ihan ilman Slaattaniakin, että siellä on kyllä ihan hyvä porukka kasassa. On siis jo ihan paperilla, kun katsoo, niin jos miettii ihan strikeriosastoa, niin Cityn junnuissakin aikanaan pelannut John Guidetti, joka mun ymmärtääkseni tällä hetkellä pelaa Celta Vigossa, niin hän on kyllä semmoinen erittäin niin kuin maalivaarallinen kaveri ja haistaa ne maalipaikat, että eihän tietenkään mikään Zlatan ole, mutta kuitenkin niin sellainen, että hyökkääjäksi pelikäsitys on kyllä erittäin kova. Niin, taitaa olla ainakin itsellä jotenkin melkein ainoana nimenä. No, tämäkin taitaa tulla lähinnä vaan FIFAn kannalta. Eikö tämä Forsberg ole aika peliukko? Joo, kyllä Emil Forsberg sitten tuon keskikentän luovan puolen siellä. Varmaan jopa niin kuin ehkä luulisin, että kymppipaikan pelaajana varmaan tässä tiimissä tulee pelaamaan, niin kyllä hän on aikamoinen kapelimestari, eikä toi pohjakaan, mikä Helsingin keskikentällä tulee todennäköisesti olemaan, niin Ekdal ja Hiljemarkki, niin ei missään nimessä niin kuin huonoja pelaajia hekään kyllä ole. Kyllä. Ja puolustuksessa aika vähän saa huomiota, mutta Venäjällä ilmeisesti ja ihan uskomattoman arvostettu Krasnodarissa tämä Andreas Granqvist. Mun käsittääkseni Granqvist on heidän kapteeninsakin siellä okay. Venäjällä jopa. Että mä luulen, että Granqvist on tuossa, onko sitä Lindelöfin kanssa se, joka vähän niin kuin johtaa tätä hommaa. Vai onko siellä Pontus Jansson, sit mä en tiedä. En tiedä, toi Lindelöfin kausi nyt oli aika vaikea manussa, että ei oikein peliaikaa tullut ja luottoa, että ei nyt varmasti, tai siis hyvä pelimies totta kai, kun Manun kaltaisiin sun seuraan on päässyt, mutta tota, ei ehkä ihan niin kuin mikään vakuuttavin kausi jos sinällään olla, mutta majujutut on tietysti aina tietyllä tavalla vähän eri ympäristö. Niin. Luuletko, että se oli se painetilanne tai se suuri ympäristö, vai mikä se sitten oli siinä? Niin, en tiedä. Se on varmaan kyllä, no tietysti kilpailua pelipaikoille, joo, ja se on tietysti toi Murinhon tyyli on ehkä vähän sellainen, että siinä ei välttämättä tietyt pelaajat ihan välttämättä, varsinkin jos alkuun tulee, niin se voi olla vähän, että se ei ehkä ole sellainen helpoin ympäristö välttämättä tulleen. Niin, meinaat se sitä, että Moulla on siellä seuraajoukkuessa ne omat luottomiehet, ja sitten Mou kääntyy mieluummin niiden puoleen, kun lähtee tuomaan sitä Lindelöfiä siihen sisään. Silleen, niin, ja varmaan ehkä vähän sitä, että sit jos ei niinku heti alussa oikein lähde rullaamaan, niin ei sitä nyt ruveta sitten niinku kattelemaankaan siinä, että no katsotaan, jos se nyt tosta rupeaa pelaamaankin paremmin, vaan se on sitten vähän, että se on saman tien sitten tulos tai ulos. Niin. Aivan. Mitäs tää Meksiko sitten? Ne on aina kisoissa, mutta tuntuu, että ne ei kyllä kovin pitkälle pötki. Joo, se on. Siitä täytyy sanoa ihan vaan, koska mä tykkään näistä vanhoista asioista, niin juman kautta Rafa Márquez, viidennet kisat. En tiedä kyllä minkälainen rooli tulee miehellä olemaan, mutta viidennet kisat. Hyvä Rafa. Minkä eikö se on jo 50? No, se aika lähelle ainakin sitä kyllä jo. Että kun rupeaa se niistä barsavuosistakin rupeaa muutama vuosi olla takana. Ja kyllä joo. Mä itse asiassa luin tuossa, mä en tiedä pitäisikö mun uskoa, että tämä pitää paikkansa vai onko tämä nyt jotain meksikolaisten itsensä ympärille rakentama urbaanilegendaa, mutta
Et siellä olisi justiinsa ollut tälle kisoihin valitulle tiimille vähän niin kuin sellaiset kisoihin valmistujaiset bileet, missä olisi sitten tekila virrannut ja naisia olisi ollut No niin. Jokaiselle miehelle oikein kaksin kappaleen Jokaiselle siellä. sormelle. No vähän niin kuin joo, että. Mutta tota, niin, mitä tästä nyt Meksikon tiimistä Ochoa mun mielestä kuitenkin on ihan hyvän tason kassari, vaikka nyt ei ehkä sillä tavalla kuitenkaan nyt kansainvälisesti kuitenkaan ihan ehkä niitä parhaimpia. Viime kisoissahan se aika kova. Kova muistaakseni oli, vai onko se sitä edelleen? Tässä on viime kisat. Olisi varmaan viime kisat, kyllä. Niin tota, onhan hän tota, ihan hyvä kassari ja varmaan maajoukkueen ympäristö vielä kannustaa sitten suurempiin suorituksiin, mutta mä luulen, että tossa tulee, olisiko tossa sitten Moreno ja Salcedo vai Moreno ja Reyes sitten kuitenkin tota, ne miehet, jotka sen kisapaikan kun avauspaikan ottaa. Niin miten hittoa, Rafael Márquez on merkitty tässä kokoonpanossa keskikenttämieheksi. Okay. Eikä jaksa siellä enää juosta, herra. Mä rupesin katsoa näitä pakkeja, et eihän se Márquez ei oo täällä. No, missä se oikein? Ehkä se on tota sit. En mä tiedä, jos ne meinaa sitä enää keskikentän pohjana silleen, että se jokittää siinä toppareiden eessä tai jotain. Mutta. Vai se on. Ja sittenhän Meksikolla on nämä Dos Santosin veljekset, jotka on aika pallotaitavia. Ne voi keksiä ihan mitä vaan, hyvässä tai pahassa varmaan. Et luovia ovat kyllä. Ja Marco Fabianhan voitti tota, nyt, hetkinen, muistanko oikein? Kyllä, Marco Fabian oli nyt tota, voittamassa Eintrachtin kanssa sitä Saksan kappia, että kyllä. Ihan hyvän luokan kaveri on hänkin. Ja Hector Herrera tietysti on monivuotisena kaverina myöskin. Ja Andres Guardado löytyy. Että kyllä tossa keskikentällä ainakin kokemusta on myös tarjota. Joo. Kukas se olisi sitten se kakkonen tosta Saksan jälkeen, jos pitäisi veikata? Tää on kyllä sellainen tota, paikka, että mitähän tähän nyt sanois. Nyt ei saa Nekku suuttua, mutta kyllä mä luulen, että mä annan sen tonne, tota, annan sen tonne meidän länsinaapurille. Ruotsi tulee, Pohjoismat kunniaan. Joo, kyllä mä täytyy sanoa, että samalla linjalla kyllä ollaan, että kyllä mä veikkaan, että Ruotsi tosta kyllä tulee sen kakkospaikan nappaamaan ja pääsee sitten todennäköisesti niitä brasseja haastamaan. Seuraavassa vaiheessa. Kovaa. No niin, sitten olisi meidän no. G-lohko, jossa on Belgia, Panama, Tunisia ja Englanti. Tästä taitaa löytyy, onko vähän niin, että löytyy meidän kummankin ykkössuosikin tästä lohkosta? Niin, mä oon vähän tosiaan, tässä ei ehkä näihin kisoihin ole itsellä sellaista ihan ykkössuosikki, että on paljon sellaisia semisuosikkeja, Kroatiaa ja tota, Englantia ja Belgiaa, että Senegaliakin ehkä kanssa. Että kyllä tässä varmasti on kaksi sellaista suosikkiin kuuluvaa ainakin itsellä, eli Belgia ja Englantia, ja he taitaa myös olla aika selkeät suosikit jatkoon. Niin, kyllä niin kuin tässä lohkossa täytyy kans tapahtua jotain kovin kummallista, jos Tunisia tai herranjestä sentään Panama. Mulla ei ole minkäännäköistä käsitystä, että tota, minkälaista futista he oikein pelaa, mutta se on vissiin aika sellaista taistelufutista, ja sillä he vissiin sen Yhdysvallatkin tiputti sitten näistä karkeloista, mutta kyllä mä näkisin, että tosiaan tässä Englannin pojat ja sitten Belgian punaiset paholaiset, niin kyllä täytyy nähdä, että he jatkaa tästä eteenpäin. Toki täytyy sanoa, että se olisi varsin englantimaista niin kuin pelata Panamankaan joku 0-0 ja Tunisiakin ehkä vähän niin kuin tulee kutkuttelemaan sinne. Näin. Saadaan joku
joku ikinen voittaja, sitten onkin yhtäkkiä pakko voita paikka siinä vikassa pelissä Belgiaa. No mitäs se Englanti? Mikäs niiden juttu näissä kisoissa? Mikä on vahvuus, heikkous? Vahvuus, heikkous. No, vähän niin kuin ne epäilyttää ainakin se, että miten ne meinaa tuon niin kuin puolustuslinjan. Miten meinaa tuon puolustuslinjan ryhmittää, koska siellä on ilmeisesti lähdetty testaamaan tämmöistä kolmen pakin linjaa, jossa Kyle Walker on yksi näistä toppareista, ja mitä nyt lueskellut, niin sille on kyllä pikkasen satanut vähän kritiikkiä, että jos näin lähdetään, niin ei kunnia kukko laula, mutta en mä tiedä, että jos Southgate haluaa sekä tota noin Trippierin että Volkerin samaan aikaan kentälle, niin se on vähän niinku pakko vetästä näin, että tota, muuten niitä ei kyllä oikein samaan aikaan kentälle sinne oikealle puolelle saa. Niin, että puolustus olisi vähän sellainen, että ei varmaan joka tapauksessa ole ehkä sellainen, mikä on niinku vuosien saatossa nyt iskostettu, että siellä on samat ukot samoilla paikoilla, vaan voi olla vähän ehkä sen puolesta hämminkiä. Niin, ei näillä muillakaan toppareilla, niin kuin, jos miettii jotain Stonesia ja Cahillia ja Jonesia, niin kyllä siellä voi pelienkin sisällä vaihella, että ketkä pelaa. Että Cahillan oli vissiin pelannut ihan hyvin sitten kuitenkin sitä siinä Nigeria-ottelussa ja tehnyt maalinkin, että vaikka mä vähän jopa kritisoin miehen kisapaikkaa, niin näköjään näyttää sitä ainakin treenipeleissä, että kyllä löytyy vielä osaamista. Ja osaamista löytyy ainakin, voisi melkein jopa sanoa, että ainakin mun mielestä ehkä jopa etukäteen saattaa niitä löytyä hyökkäyksistä. Oletko samaa mieltä? Kyllähän sieltä Harry Kane, aivan loistava tämmönen prolific goal scorer löytyy sieltä, ja eikä se tukikaan sinne ole missään nimessä niinku huonoa, että sieltä löytyy Rashford ja sitten Erkka Lehtola lainatakseni Woody on siellä mukana myös, ja ei saa unohtaa myöskään Pelipekkaa, jota kaikki tykkää aina pikkasen niin sanotusti downplayata, mutta Welbeck on siellä, ja sitten toi Sterlinginkin pelipaikka tulee olemaan vähän mielenkiintoinen, että riippuen mikä se systeemi on, että missä se Raheemi siellä oikein niin pelaa. Mutta hyökkäävä pelaaja nyt joka tapauksessa varmasti on sitten keskellä tai laidassa vai missä onkaan, mutta tota, kyllä mä näkisin kanssa, että kyllä Keini kumminkin sen taso hyökkäjä on, että jos se saa vaan hyvät kisat nyt alleen, tai että nämä olisi hyvät kisat sille, niin siinä on kyllä sellainen kantava voima kyllä ehdottomasti. Onko jopa sellaista potentiaalia, kun mitä Roonilla oli silloin, hetkinen, mitkä kisat ne nyt olikaan, kun hän oli aivan uskomaton, että taisi olla EM, oliko ne joo, taisi olla 2004 EM-kisat. Niin, onko samanlaista karrypotentiaalia nyt? No ei, en tiedä, onko ehkä ihan samanlaista, mutta tota, kyllä mä sanoisin, että Keini varmasti on niin kuin parhaimpien hyökkäjien joukossa noissa kisoissa. Ihan, no, mä nyt en ehkä henkkot ehkä usko, että Englanti hirveän pitkälle pääsee, niin ehkä se tota golden boot jää saamatta, mutta kyllä mä veikkaan, että kyllä siellä maaleja tulee, varsinkin kun katsoo noita joukkueita, joita on vastassa näin. Joo, kyllä tota, jos siellä kotona nyt rustatte niitä maalikuninkuuslappuja, niin ei sitä tiedä, vaikka Härrikin kannattaisi sinne ainakin pohdintoihin ottaa, että voisiko olla, mutta toki se voi olla tosiaan just se, että Englannin matka katkee liian aikaisin, jotta se maalikuninkuus voisi sieltä tulla. Mites toi keskikenttä? Sitähän on vissiin vähän puhuttu, että puuttuuko siitä luovuutta siitä keskikentästä? Se on ehkä se tietyllä tavalla se, jos nyt voi sanoa ihan kuitenkaan akilleen kantapääksi, mutta niin kuin siinä mielessä, että Alli on kuitenkin se, joka on tästä
tietyllä tavalla varmaan se dynaamisin kaveri ja sellainen, että hän pystyy kyllä luomaan asioita. Nyt kun ei ole esimerkiksi Lallaanaa mukana ollenkaan, niin onko toi muu keskikenttä sitten vähän liian samasta puusta veistetty? Veistetty. Mä mielenkiinnolla haluan nähdä, että minkälaisen roolin toi Southgate on povannut tolle Loftus-Cheekille, koska Loftus-Cheek on kuitenkin semmoinen, että se voi myös vähän niinku puskea eteenpäin sillä omalla voimallaan. Että mielenkiinnolla odotan, että onko Southgatella semmoinen suunnitelma, että jossain kohtaa otteluita Loftus-Cheek otetaan sinne niinku vähän puskemaan sinne ylöspäin niinku tuomaan ratkaisuvoimaa. Niin, ja näin Manu kannattajana pakko kyllä Lingardin nostaa esille, että mielenkiintoista kyllä nähdä, että minkälainen rooli hänelle on tarkoitus antaa, koska vähän sellainen kutina mulla olisi, että se saattaa jopa olla kyllä ihan avauksen ukko. Okei, Jesse on avauksessa. Tää on ihan siis ihan oma mutuilu, mutta en tiedä, millä pelipaikalla sitten käytännössä pelaa, onko laidassa vai keskemmällä vai missä, mutta siinä on, no en tiedä onko se nyt maailman luovin pelaaja, mutta vähän sellainen just allimainen dynaaminen kyllä kans, että en tiedä meneekö se sitten liikaa keskenään päällekkäin, että kaatuuko siihen peliminuutit, mutta. Niin. Mulla on vähän tästä englannista se, että mua kiinnostaisi niin kuin tosi paljon tietää se, että mikä se formaatio, niin. Että onko se Southgate tosissaan nyt sen kolmen topparin kanssa sitten, että. Ja onko ne sitten tosiaan wingbackit, jotka siellä on siellä pakko silloin olla wingbackit, jos ne pelaa kolme linjaa. Kyllä. Kyllä mä näkisin näin, että ei se muuten voi olla. Onko meillä tuohon maalivahtikysymykseen mitään sanottavaa? Niin, se on aika, no englanti ja maalivahdit nyt on tietysti aika surullinen sanakombinaatio, mutta varmaan etukäteen, että se on aika tasapainoinen maalivahti kolmikko mukana. Niin, kyllä tossa ilmeisesti Pickford kuitenkin on se, joka niin kuin lähtökohtaisesti lähtee siitä, että hän ottaa sen tontin. Ja mä tossa jossain kohtaa taisin siitä sullekin puhua, että mä en ole ihan varma tosta kaverista, mutta pitää nähdä sitä pelaamista, niin, kyllä se on niin kuin ihan hyvä tason maalivahti ja siitä, mistä mä tykkään verrattuna moniin eurooppalaisiin maalivahteihin, niin avaukset. Ainakin tuntuu siltä, että olisi potentiaalia pistää niin kuin laadukkaita palloja pitkällekin ylös sillä, että ne oikeasti löytäisi niin kuin omat pelaajat sieltä kärjestä. Joo, kyllä se on mun mielestä ihan erittäin, varmasti olikin niin kuin Evertonin parhaimpia, ellei se paras, taisi olla itse asiassa aika lailla paras pelaaja niiden viime kaudella, että kyllä se hyvä kausi on kyllä alla, että ei sen puolesta kyllä. Mutta olisiko se Belgia sitten kakkosvaihto tai toisena ykkösvaihtoehtoja niin sanotusti? Joo, tämä Belgian tiimi on tietysti aina mielenkiintoinen jo ihan siitä syystä, että niillä on talenttia kyllä muille jakaa että kyllä. Niin, Belgia on vähän sellainen joukko, että sitten nyt tuntuu, että aika pitkäänkin huudeltu, että nyt sieltä tulee seuraava dominoiva joukkue, mutta ehkä vähän vielä jäänyt sellainen ainakin dominointi kyllä saavuttamatta. Niin, mä en tiedä, viime kisojen jälkeen ehkä tehtiin vähän sellainen juttu, että se syy kaadettiin niin kuin siihen, että Mark Wilmots ei, tai että sille ei ollut minkäännäköistä taktiikkaa, että se vastuu vähän niin kuin siirrettiin pois pelaajistolta, mutta nyt on mielenkiintoista nähdä, siellä on Roberto Martin Tiines käsittääkseni, eikö se ole tällä hetkellä ykkös, tai ei ykkösvalmentaja, vaan siis koutsi. Mä en itse asiassa tiedä kyllä. Mutta kumminkin niin, Roberto Martinez on sellainen kaveri, joka osaa ainakin sen pallonhallintapelin niin kuin luoda, ja tavallaan sellaisen, uskoisin, että näille pallosta, tämä pallon pitämisestä tykkääville pelaajille, niin mukavan ympäristön kyllä tehdä asioita. Häntäkin on joskus kyllä kritisoitu siitä, että
että sitä palloa pidetään, mutta sillä ei sitten niinku tehdä mitään. Että tässä olisi kyllä niinku pelaajamateriaalin puolesta ei pitäisi ainakaan jäädä siitä kiinni, etteikö tulisi sellaisia syöttejä tai ratkaisuja, että etteikö saataisiin niitä maalipaikkoja. Niin, kyllä toi Belgiankin joukkoja ainakin paperilla on aika sellainen, tietyllä tavalla taas aika sellainen tasapainoisen näköinen, että siellä on, on aika lailla jokaiselle pelipaikalle kyllä kelpo ukkoa. On ja osalle on jopa niinku useampi, että siellä on penkiltäkin heittää niinku ihan maailmanluokan miehiä sinne, että on niinku mielenkiintoista nähdä, että olisiko nämä sitten Romelun kisat. Niin. Se on nyt tossa just, tai sitten, pelasko ne Egyptiä vastaan nyt tässä just, oliko eilen vai koska. Ystävyysottelu ja siellä Pikromi ainakin se avausmaalin kyllä kävi värkkäämässä ja vissiin muutenkin ollut ihan hyvässä maalivireessä. Että siinä on kyllä, se on varmasti se selkeä ykköstraikkeri kumminkin, niin minuutteja tulee ja paikkoja varmasti tulee, että Että se voisi jopa olla aika potentiaalinen mun papereissa ehkä jopa maalikuninkuus ukko. Kyllä, kyllä. Ja kun sieltä miettii vielä, että syöttö, tai niin kuin minkälaisia syöttejä sieltä on potentiaalia lupaa odottaa Kevin De Bruyne ja Eden Hazard niin kuin tarjoilemassa, niin ei sitä kyllä luulisi ainakaan, että hyökkäjänä paljon parempaa uskaltaisi toivoa. Että Joo. Odotan kyllä tosi mielenkiinnolla tämän joukkueen otteita, mitä he pystyvät tekemään. Joo, ja se on kans, kun jos ei sen enempää mennä, että vilkaistaan vähän tota H-lohkoa, tai ei sinällään vilkaista, mutta et siellä nyt ei mitään sellaista ainakaan kovaa ole, on ykkönen tai kakkonen, tai sellaista ihan huippumaa, että olet tulossa vastaan, että siinä mielessä on vähän niin kuin, ei ehkä siloteltu, mutta vähän silleen tasoteltu jo sitten sitä toista pudotuspelikierrosta varten, että siinä on niinku ihan hyvän näköinen sauma kyllä Belgialla. Kyllä, kyllä. Ei tästä tiimistä oikein, kyllä tosta niinku kaikki osa-alueet mun mielestä on ihan sillä lailla kunnossa, että miten se komppaniin, hän on vissiin loukkaantunut, että onko, miten iso menetys ja onko koko kisat sivussa? Mä katson, että kyllähän niin tässäkin, mitä luen tässä samalla, niin hän on edelleen ryhmässä, mutta ne uutiset, mitä mä oon lukenut, niin kuitenkin, että kyseessä on aika paha loukkaantuminen ja sinne on varamiestä tätä Simannia oltaisiin tuomassa. Yeah. Tuomassa sinne. Sitä on taas paha sanoa, kun en tunne, tai ei voidakaan me tuntea tuota Belgian joukkueen dynamiikkaa sillä tavalla, kun ehkä mitä sen pystyy seuraajoukkueessa helpommin näkemään pitkän kauden aikana, mutta niin kuin, mikäli hän on yhtään samanlainen hahmo henkisesti tälle joukkueelle kuin mitä hän on Man Citylle, niin sit on kyllä paha asia kyllä, tai paha isku. Mutta se ei välttämättä ole niin, koska tässä on kuitenkin Vertonghen ja Alderweireld ja tietysti Vermaelenkin paljon nähneenä mukana, että kokemusta löytyy silti komppanin mahdollista puuttumista huolimatta. Niin, että se nyt ei ole ihan untuvikkoja sitten puolustuslinjassa kumminkaan, vaikka komppani onkin pois. Kyllä tuossa löytyy sellaista soturimentaliteettia vähän niin kuin muiltakin kuin pelkästään Viniltä. En usko, että kaatuu edes välttämättä hänen poissaoloon. Joo. Mites sitten Panama Tunisia? Onko ne niinku mitään saumia? Nyt täytyy kyllä sanoa, että en kyllä itse kyllä anna oikeastaan hirveästi saumaa. Et jos mä mietin vaikka niinku Tunisiankin tiimiä, niin mä täältä ehkä niinku hätätään tiedän niinku Ben Alouanen ja Kasserin täältä tiedän. Onhan Kasseri tuolla? Kyllä. Niin Kasri tällaisena erikoistilanne spesialistina. Mä en selaa näitä nimiä, niin mä en edes täytyy sanoa, että en tunne. Niin, että paha siinä vaiheessa sitten alkaa hirveästi analysoimaakaan. Niin, kyllä mä uskoisin, että aika vaikea tulee olemaan
olemaan kyllä tällä porukalla, mutta toisaalta ainahan sitä kisoissa on yleensä yksi joukkue, joka yllättää kaikki. Onko se tällä kertaa Tunisia? Se jää meille Niin. nähtäväksi. Joo, tuosta Panamasta mä oon pikkasen katsellut juttuja, kun se oli niin sensaatiomainen sitten kisoihin pääsy, että siellä sä varmaan tiedät enemmän, sä voit puhua itse enemmän nyt Panamasta. Niin, siellä vissiin on Panamalla aika sellai kokeneita pelaajia täynnä oleva porukka, joka on niin tosi, tosi tiiviinä ollut ilmeisesti pitkään. Ja tämä oli vissiin tämä niiden valmentaja, mä en muista mikä sen nimi oli, mutta hän on ilmeisesti aika mielenkiintoinen persoona ja tota, johtaa siellä omalla tyylillään, mutta mitä mä oon ymmärtänyt, niin aika puolustusvoittonen joukkue kyllä on kyseessä, että ei varmasti tule kyllä maalia tekemään, mutta täältä kai ettei hirveän monta maalia varmaan tule tekemään kisoissa. Että ei tarvitse Panaman pelaajille laittaa sitä kultasemmiä. Joo, ennen. Saa varmaan hyvät kertoimet, mutta taitaa mennä kyllä rahaa tukkaan siinä. Mutta ihan niin kuin just mitä kattelin sitä jotain, ei sitä nyt dokumenttihan olla, mutta pientä pätkää, niin siellä oli kyllä ihan niin kuin maan selostajat kyynelissä itki ja halaili toisiaan, kun kisapaikka ratkaisi, että siellä on varmasti kyllä koko kansa on ainakin takana. Että. Aivan varmasti kyllä. Ton kokoiselle maalle se on ihan uskomaton temppu niin kuin päästä näin isolle näyttämölle ja hieno juttu totta kai heille ja toivotaan, että esitykset pysyy kuitenkin silleen, ettei tule mitään. Mikä sitä oli? Tää yksi, oliko tämä Haiti, mikä oli silloin, mikä oli Confederations Cupissa silloin, joka oli ihan vietävänä. Ei se voinut Haiti olla. En nyt kyllä muista. Nyt lyö mullakin tosiaan tyhjää, mutta toivotaan, että ei tuu sellaisia, enkä uskokaan kyllä, jos kerroit, että he on puolustusvoittoisia, niin eiköhän se asia sitten ole ainakin kunnossa. Että niin. Niin, ei sellaisia nyt ihan niin kuin rökäle tappioita kumminkaan. Ehkä toivo kenelläkään. Että et. Mutta mikäs? Englanti, Belgia. Kumpi voittaa lohko? Mä ihan vaan tietäen ton Englannin mentaliteetin, vaikka kannatankin heitä, niin kyllä se täytyy. Siitä tulee vähintäänkin yksi joku kompastuminen Englannille jollain lailla. Ja se tarkoittaa sitä, että se menee siihen kakkospaikkaan ja kuitenkin, että Belgia saattaa vetästä tuon lohkoon jopa niin kuin puhtaalla pelillä mun silmissä. Joo, kyllä mä kans sitten kallistun, että Belgia näistä kumminkin on ehkä se vahvempi, että Englanti sitten hyvänä kakkosena eteenpäin. Kyllä. Mutta sitten. Viimeinen lohko. Vimppa vastus, viimeinen lohko, H-lohko, Puola, Senegal, Kolumbia, Japani. Mun mielestä etukäteen ehkä sellainen ainoana lohkona ehkä ihan avoin mun mielestä, kun katsoo ainakin nopeasti. Niin, vaikka mä taisin mennä tuosta D-lohkostakin jo. Meinasin antaa Argentiinallekin mahdollisuudet tippua sieltä, mutta tämä ei just mikä lohko tämä, niin tämä on se, joka on tosi avoin, että kyllä tästä ihan mikä tahansa tiimi. Myös Japani on potentiaalinen jatkaja. No mikä se olisi sun mielestä sellainen niin kuin etukäteen ehkä ykkönen kumminkin? Ykkössuosikki. Ykkössuosikki. Tää on kyllä oikeasti todella paha. Mielenkiinnolla odotan, mitä se... Mutta mä puhun sydämellä ja seuraan myöskin Jose Mourinhota ja sanon, että Senegali voittaa ja Kolumbia on ehkä se mun kakkossuosikki tästä. Joo, mä ehkä kyllä mä, no Senegali tulee varmasti olla yksi niitä tietyllä tavalla, että kannatetaan, mutta kyllä mä myös uskon, että ne tämän lohkon ehkä myös klaaraa, ja sitten on kyllä paha, mä en jotenkin tohon Kolumbiaa kyllä luota, että kyllä mä ehkä sen Puolan kumminkin ottaisin sieltä kakkoseksi sitten. Okei. Se olisi meikäläisen veikkaus. Saatiin vähän eroavaisuutta. Me ollaan pelottavan paljon samaa mieltä, ihan kuin oltaisiin sovittu. Mitä sanotaan? Niin, kuiskittu. Nappi, korva. Mitä Senegalin joukkueesta sitten, jos on molemmilla ykkösen? Siis mun mielestä tässä on vaan niinku tosi, kun sä puhut siitä tuossa, kun ihan aloitettiin tätä podcastia, että tavallaan samaistuu, tai sinä samaistut yksilöihin, kun kannatat joukkuetta, niin mun mielestä vaan Senegalilla on
pirun paljon mielenkiintoisia yksilöitä ja on tosi kiva nähdä, että minkälainen tiimi heistä sitten nyt hitsautuu näiden kisojen aikana, että sieltä löytyy kuitenkin tämmöisiä suuria nimiä, kuten Sadio Mane, Keita Baldé ja Mbaye Niang. Että erittäin niin kuin tällaisia jopa tähti, tai no, ei nyt, ehkä Mane on se ainoa todellisen tähtipotentiaalin oma pelaaja, mutta kuitenkin Keita ja Niangikin siellä niin kuin taustalla hyvin säästää hyökkäyspäässä. Joo, kyllä. Ja siinä on, taitaa keskikentääkin olla aikamoista jyrää niin sanotusti tarjolla, ketkä siinä sitten pelaakaan. Sitä on aika useampikin vaihtoehto. Mä olettaisin ehkä näistä, että jos pelaisiko he sitten mahdollisesti jopa niin kuin 4-3-3, olisiko näin, uskaltaisiko sanoa, niin olisiko se keskikentän kolmikko sitten Gay, Kouyaté ja Endoye sitten mahdollisesti. Eikö anteeksi, nyt meni nämä kaverit sekaisin, Ndiaye on varmaan siinä Endoyen paikalla, kyllä. Näin mä uskoisin. Ja puolustustahan johtaa tietysti itseoikeudesta. Kalidou Koulibaly. Joo, siinä on kyllä varmasti kans sen Penatian kanssa niin kuin aikamoinen selkeä liideri siitä puolustuslinjasta. Iso ja nopea ja vahva. Kyllä, ja häntä nyt muutenkin on huhuttu Napolista ties mihinkä, niin nämä kisat on vielä sellainen ikkuna, että Koulibalyn hinta saattaa tälleen tiedä tämän kisainflaation, mikä aina ei kisahinnan nousu, mikä välillä tulee, niin se saattaa hyvinkin olla tekijä. Kyllä. Mutta se, mikä mua yllätti itse asiassa tästä tiimistä näistä kisojen valmistavista otteluista, niin mä katsoin, että he oli pelannut Luxemburgin kanssa 0-0, niin ja mä mietin, että miten se voi tällä porukalla niin olla mahdollista, että sinne ei saatu yhtään maalia. Että vähän silleen hälyttäviä merkkejä, mutta mä uskon ja toivon, että se maalin jyvä sieltä sit löytyy. Että onko se tuosta strikerin tontista kiinni, että siitä ottelusta ainakin tämä Moussa Konaté oli ilmeisesti pelannut koko ottelun ja hän oli ollut niin kuin aivan susi, että en tiedä, onko se ysi paikan pelaaja, sitten olisiko se parempi olla Soo tai sitten Manustakin aikanaan tuttu Diuffi siellä, Mame Piram Diuf. Joo. Niin, se voinkin vähän tietysti huolestuttavaa, jos niinku Luxemburgia vastaan ei saa maalia tehtyä, että ehkä se voi olla sitten se strikeripaikka vähän sellainen tietyllä tavalla potentiaali akilleen kantapään. Mutta kerran molemmat symppaamme heitä, niin toivotaan, että se ei nyt kuitenkaan ihan jäisi siihen. Mites sitten? Puola, Kolumbia. Ne oli meidän kakkosvaihtoehto. Ne oli meidän kakkos. Kumpis me otetaan ensin tästä kiinni? Otetaan se Kolumbia vaikka sitten. No, Kolumbia täällä tietysti isoina niminä. Täällä on James Rodriguez siellä heidän niin kuin keskikentän tällainen oikein kunnon. No, voi sanoa ihan rehellisesti kyllä mä etenkin tässä porukassa niin tähtipelaajana siellä, jolta odotetaan taas suuria asioita. Vähän niin kuin edellisen World Cupin aikaa räjähti niin kuin tietoisuuteen tämä kaveri. Nyt varmaan toivotaan vähän niin kuin samanlaisia esityksiä häneltä. Ja tietysti Cuadrado siellä laitamenijänä tarjoaa tukea ja Izquierdo ehkä toisella puolella. Sitten puolustuksessa on tämä Spursin nuori Davinson Sanchez. Ah, niin joo. Mielenkiintoisin tekijä siellä. Että onko hän liideri tässä? Niin. Ja tuskin voisi ajatella vähän, että sitten taas ehkä Kolumbia se oikea laita voisi olla se kovempi, kun siellä on Cuadrado ja Valencia varmasti kanssa sitten nousee jonnin verran, niin voi olla kyllä ihan. Mutta eikös Valencia ole Ecuadorilla? Ecuador, vitsi, aina menee sekaisin, ne on samanlainen. Aina liittyy. Menee sekaisin, se on aina sama juttu mulla itsellä kanssa. Eikö sulla muuten joskus, mä muistan, mä joskus puhuttiin, sä luulit kanssa sitä.
On mennyt mullakin, eikä ole yksi kerta. Kuvas siellä itse asiassa on oikean laitapakkis? Onks mitään tietoa? Mitähän näitä pelastaa vielä tämän väitteen? Mitähän näitten kaverien laidat? Onko se Arias RP? Tekis mie sanoa, että Arias on? Santiago Arias olisi räippä. Joo. Mutta nyt. No, jätetään siihen, että se on Arias. Koska en tiedä nyt ihan tarkkaan. Mm. Tämä on myös ihan mielenkiintoinen kaveri, tämä numero 13, Jerry Mina, joka sai unelmasiirron Barcelonaan. Ei ole vissiin ihan super paljon siellä vielä pelannut, mutta olisiko hän sitten... Toki siinä on kyllä uskomattoman nuori topparipari, jos ne meinaa niin kuin mennä Mina Sanchez, että kyllä se varmaan ehkä sitten Sanchez Zapata voisi ehkä olla lähempänä. Joo, se voi kyllä olla, että ei voi ihan untuvikkoja pistää topparilinjaa. Mutta sitten toi strikkeri-osio on kyllä mielenkiintoinen. Siellä löytyy nimittäin Carlos Bacca, Radamel Falcao, Luis Muriel ja tämmöistä kaveria. Tietysti Miguel Borjakin, mutta tosta mä en tiedä kyllä mitään tosta Borjasta. Joo, siinä on kyllä kolme ihan niin kuin kovaa luokaa pyssyä, maalipyssyä. Eikö se silloin ihan niin kuin Radamelin kovimpina aikoina, niin eikö se vähän niin kuin tykkäillyt tuosta palkkausta? No en mä silleen niin kuin, mähän pelejä koskaan katsonut, mutta highlightteja aina välillä näki, niin oli se kyllä se niin kuin tosi semmoinen complete strikeri oli, että se kyllä niin kuin pystyi tekemään ihan mitä vaan, että kyllä se niin kuin ihan kivan näköinen oli kyllä katsoa, että en tiedä miten nyt Falcao viime vuodet on sitten mennyt Manun jälkeen, että eikö se vissi ihan niin kuin ok kumminkin pelailu. Kai se Monakossa on vähän niin kuin taas löytänyt itteensä, vaikkei se nyt enää sen polvivamman jälkeen enää se sama El Tigre. Se on se syy, minkä takia se dikkaa, että El Tigre. Se on totta. Jäin kiinni. Niin. Mutta kyllä mä veikkaan, että Falcao on onnistuminen tulee olemaan kansisosroolissa. Mulle taas toi Bacca on vähän semmonen, että se on pelannut monissa isoissa seuroissa, mutta mä en oikein tiedä, onko se vakuuttanut mua missään. Että vähän niinku jännä kaveri itselle. Joo. Mites sitten puolella? Mun pitäisi nyt vissiin jotenkin sitten perustella, että minkä takia mä nyt nostin sen tohon kakkoseksi, mutta... No mut sä voit sanoa sieltä vaan yhden nimen ja se on siinä. No, niin. Lewandowskihan se varmaan se isoin syömähammas on, mutta mä en oikein tiedä. Se oli vähän kyllä ainakin tossa tsemppäri välierässähän se oli ainakin vähän pettymys, kun niitä pelejä nyt tuli sentään katsottua. Niin ei oikein siinä paikassa kyllä ainakaan onnistumista tullu. Mutta kyllähän se taitaa siellä maajoukkojen puolella olla aika karsinnoissakin, oliko tyyli eniten maaleja koko Euroopan karsinta. Ohkoista. Taisi olla joo. Ja. Tietenkin tämä Puola on aina sellainen joukko, ja mulla tulee sellainen niin kuin tunne näistä, että no nythän mä tein sen itsekin, mutta sanotaan nyt kuitenkin, että niin kuin näistä ei jotenkin välttämättä hirveästi kuitenkaan puhuta, ja sitten näillä on kuitenkin ihan niin kuin loistava joukko kuitenkin kasassa. Että se on jännää. Niin, ikään se varmaan Saksassa on aika paljon niitä Puolan maajoukkue pelaajia. Kyllä. Täällä Piszczekki on vielä mukana. Ja sitten Monakon ihan johtavia pelaajia Kamil Krikki. Niin joo, aivan se. Että onhan tuolla puolustuspäässäkin niin kuin kovaa kaveria ja Napolissakin Niin onks Milikki? Milikki on kärjessä joo ja sitten keskikentällä on vielä Zielinskikin alkanut ottaa vastuuta sieltä pikkasen. Pikkasen Hamsikin ja Jorginhon ja muiden takaa aina tullut välillä vaihdosta kentälle ja esittänyt ihan omasta mielestä hyviä otteita, että kyllä Zielinskikin on ihan, voi olla tärkeä pelaaja. Mä en tiedä, onko tää, mä en muista, oliko sepä viime kisoissa vai missä, niin Kryhoviakki pelasi mun mielestä tosi loistavasti silloin ainakin. Mä en tiedä, se ei tätä enää kyllä ihan samanlainen
Mä en tiedä, mitä sille on tässä välissä tapahtunut. Sehän saa sen unelmasiirtonsa, tai unelmasiirron, mutta kuitenkin ison siirron tonne Menikö se PSG? Joo. PSG:hen, ja sitten siellä ei homma oikein pelittänyt, ja nythän on ollut tämän kauden, hän oli lainalla Valioliigassa West Bromwich Albionissa, joka lähti alas, mutta sitä mitä mä näin silloin, kun Kryhoviakki pelasi, kyllä hän oli kuitenkin heidän niin kuin parhaita pelaajia koko ajan, että en tiedä, onko tähti nyt sillain laskussa, mutta ei nyt ehkä kuitenkaan, jos sä putoat jonkun minkä tahansa tiimin kanssa, niin on se vähän aina sellainen kaneetti sille kaudelle, että ei siitä nyt ehkä ihan Niin, ei siinä varmaan juhlaakaan. ihan niin kuin maagista kautta ole pelattu, mutta ja ainakin siis mulla on jäänyt mieleen siitä sellainen kuin tosi positiivinen kuva, että se on tosi sellainen niin kuin taitava siinä, eikö se vähän siinä pohjalla periaatteessa pelaa, niin. Joo, ja sitten se on myös, ei ole pelkästään sitä taitoa, vaan on myös semmoinen tasapainottava tekijä, Nimenomaan. että Sellaista taitoa myös tarkoitin kyllä, aivan. että on niin kuin pelisilmää liikkua oikeisiin paikkoihin ja molempiin suuntiin pelata. Ja sitten tästä laidasta, niin vaikka onkin nykyään tuolla championship-tasolla pelaa meidän kaikkien suosikkiseura hallissa, niin Kamil Grosicki on kuitenkin ihan tällekin tasolle semmoinen laituri, jolta löytyy semmoista oveluutta ja vähän niin kuin haastokykyä, että mielenkiintoista nähdä, että missä formissa Grosickin haastot on nyt kesällä sitten, että Joo. Mites sitten vielä Japani? Meidän hylkäämä. niin, nyt setä murhaa meidät kyllä tästä hyvästä. Anteeksi, että niin, Japani, se, mä veikkaan, että sillä tulee olemaan vähän samanlaisia elementtejä kuin meidän Etelä-Koreallakin siinä mielessä, että kyllä tässä, niin kuin, tässä on paljon kokeneita kavereita, että olisiko tämän maalivahdin peräti kolmannet kisat täällä Kawashimalla, muistankaan mä ihan väärin, mutta kumminkin niin ihan maalivahdista lähtien, niin kokemusta löytyy. Tuolta löytyy Euroopan monia tai Euroopan suurissa seuroissa, muun muassa Interissä pelannut Yuto Nakatomo tuolta puolustuksesta. Ja on Hiroki Sakai, ei kun anteeksi, tää on nyt eri Sakai, mutta monta näitä Sakaita nyt oikein on. Täällä on parikin Sakaita. No joo, oli tuolla se Hirokikin, mutta Hiroki on tosiaan sitten Marseille miehiä. Ja, että kyllä tuo puolustuskin on ihan niin kuin Euroopan huippuseuroissa pelanneita ja pelaaviakin jätkiä. Niin, että tosiaan vaikka nyt ei kumpikaan nyt sitä valinnutkaan, niin potentiaaliseksi jatkoon menijäksi, niin kyllä sitä potentiaalia kumminkin on. Onhan tuolla keskikentällä sullekin Manusta ainakin vähän aikaa tuttu Shinji Kagawa, vaikka hän ei siellä sitten ihan löytänytkään paikkansa, niin kumminkin taitoa ei varmaan kukaan voi Kagawalta kiistää, että hän kyllä on yksi potentiaalinen iso tekijä. Ja nyt pitäisi olla myöskin Vili, kuulkaa, Vili, eli meidän Phantom pitäisi olla täällä hehkuttamassa hyökkäyksestä nyt Shinji Okazakin Niin, Okazaki, totta. työmäärää ja kertomassa meille, että kuinka Okazaki tulee vääntämään Japanin tästä jatkoon. Niin, Lestön ukkoja. Kyllä, ja täältä löytyy muuten hieno mies, 32-vuotias Keisuke Honda. Keisukakin vielä, no niin. Hän pelaa tällä hetkellä Meksikon Pachucassa. En tiedä kyllä yhtään, että minkälainen on ollut vire, mutta ainakin nousevan auringon maajoukkueeseen näköjään riittää formi. Että joo. Mielenkiintoista nähdä, että missä kunnossa Keisuke on. Mutta olisiko se lohko aika lailla niinku siinä? Kyllä, se taisi olla. Me ollaan varmaan höpetetty niin kauan jo. Joo, kyllä me tässä niinku 3 tuntia rupeaa lähestyä, että kyllä vähän pitemmäksi meni, mitä mä veikkasin, mutta se ei haittaa yhtä. Pitäisikö meidän tähän loppuun vielä heittää omat veikkaukset, vaikka niinku top fourit niin sanotusti järjestyksessä, että 1, 2, 3, 4, mitkä maat? Kuka voittaa, kuka on kakkonen, kolmannen, neljän?
Katsotaan se kohan, kun mä noin kaavioissa, että onko Joo, edes kaaviot, meikäläisen. mä en itekään muista niitä ihan niin tarkkaan, mutta ihan tälleen niin kuin fiilispohjalta ei tarvi olla kaavioiden puolesta ihan legitti. No Toki jos niin. haluat katsoa, niin saat, mutta mä en aio. En mä kärpe katsoa, mutta mä varmaan vedän sellaisen mestarisuosikin, että se vähän ehkä yllä. Siis on se tällainen isomaan kumminkin, mutta heitetään ykköseksi Espanja. Okay. Espanja kaataa finaalissa Saksan ja sitten kukahan olisi sitten kolmonen, voisiko kolmonen olla vaikka Argot ja nelonen sitten vaikka no. Heitetään Englanti. Englanti No pääsee niin. pronssiotteluun. Nice. Ja häviää. Totta kai. No niin, eli Espanja, Saksa, Argentiina, Englanti. Argentiina, Englanti, Finlanti. Ei kun kyllä, tota, Argentiina, Englanti. Pronssiotte. Kyllä. Kyllä, no niin. Sit tulee vanha raivari taas. Nee. Joo, kyllä mä ite kyllä mä sen prassiin kyllä kallistun, että se on mun kyllä ykkönen. Ja mä nostan sen nyt, siis tää nyt ei tule tapahtumaan, mutta mä nostan sen Argentiinan sinne kakkoseksi, että se on Brasilia-Argentiina-finaali, jota ei tule ai, tapahtumaan, mutta mä luotan siihen, että Argentiina nyt yllättää kaikkia. Se olisi niin kyllä sanotusti päätyy asti. Hieno nähdä se finaali kyllä ihan siinä varmasti. Siinä olisi kyllä tunnelmaa. Ja Saksa on kova, se on aina korkealla joka tapauksessa. Se on kolmas. Ja olisiko neljäntenä vaikka sitten Ranska, Saksa ja Ranska. Tällainen klassikko vielä, pronssiottelukin. Ah niin, mä jätin Ranskankin selkeästi. Ei, Englanti painaa Ranskaa, oi. Vittu jalkapallon asiantuntija valmiin. Tää meni ihan oikein. Sitten vielä heitot, että Golden Boot. Mä veikkaan Lukaku. Aika nopeasti tuli vastaus. Heitän, että Werneri vetää breakout-kisat ja ottaa sieltä Golden Bootin. Joo. Se on tietysti hauska, että mä niin kuin Belgiaa veikään top 4, mutta kumminkin Lukakulle Golden Bootin, mutta se tekee lohkovaiheessa niin paljon maaleja, että sen kato riittää. Mutta olisiko se sitten aika lailla siinä? Onko sulla vielä jotain mielessä? Tässä vaiheessa saa vielä sanoa. Tässä vaiheessa saa. Jälkikäteen ei ja saa me enää. Ei puhuta enää ikinä. Se on loppunut. Kiitoksia, että sain tulla hypettelemään. Mä saattoi olla, että mä jaarittelin liikaa noissa tarinaosuuksissa, mutta ehkä te kestätte. Laita timestampit, voi vois kipata kaikki. Kipata Valmerin tarinat. No, tää on tarina tuokia, niin tää on erittäin loistava paikka höpötellä tarinoita. Joo, kyllä mä tästä paljon lyhyempää niin kuin kaavailin, mutta noista meni yllättävän pitkään näissä lohkojen läpikäymisessä. Että käytiin itse asiassa yllättävän perusteellisesti, mikä oli ihan hyvä. Saanko kysyä, että mitä olit ajatellut? Aika sellaista 1,5 tuntia suunnilleen, että tässä miettiin tuplat. No. Mutta tämä ajaa erittäin hyvin asiansa, että nyt on kaikki lohkot ja itse asiassa kaikki maatkin käyty aika ihan kivasti läpi. Että tässä on aika sellainen kokonaisvaltainen paketti ja se meidän alkupohjustuskin jäi lopulta itse asiassa ihan niin kuin hyvän, suhteessa hyvän mittaiseksi. Että pääasia sai kumminkin päähuomioon, että tulevat MM-kisat. Nämä oli laadukkaampia kuin meikäläisen pohjustukset aikanaan sinne prassien kisoihin. Ai, nyt vedettiin kyllä rima aika korkealle kyllä. Seuraaviin kisoihin. Kyllä, nyt on vedetty se taso korkealle. Nyt ei voi, heikommin ei voi enää vetää, mutta minä kiitän Valmeri sinua seurasta tai vierailuosuudesta. Kiitän kuuntelijoita, katselijoita seurasta. Jos jaksoitte loppuun asti katsoa, toivottavasti jaksoitte, koska kyllä tässä mun mielestä ihan hyvin ihan asiaakin tuli. Ja ehdottomasti saa laittaa sinne, jos YouTuben kautta katsotte, niin kommentteja tulemaan omista kisaveikkauksista ja fiiliksistä ja näin päin pois. Luen niitä kyllä erittäin, erittäin mielelläni, koska kumminkin jalkapallon MM-kisat, ne on vain kerran 4 vuodessa. Mutta ei siinä, se on
Miekkasen puolesta oikein hyvät jatkot kaikille ja nähdään seuraavan podcastin parissa. Morjens!